kerran on niinku tehty uusi. Jaa. Pari. Varo. Mitä tota niin... Mitä se olisi? Tää karsina oli niin. Niin. Mitä se piti umpinaista? Kuinka kauan sä oot tässä paikassa? Tuossa on tähän muuttunut. 2002 ostin tän ja sitten tein tuon 2002? Tämän. Niin, siis 2002 ostin. 14 vuotta sitten. Niin. Sitten sä ollut silloin kun 20. En ollut niin kauan. Ihan totta. Ja olihan vaikka kuinka vanha. Sitten tää talli tehtiin muistaakseni 2006, tää ensimmäinen talli. Joo. Ja mutta aika tarkalleen vissiin kymmenisen vuotta on ollut niin kuin nyt tätä touhua tässä näin. Siis, kuinka vanha sä nyt sitten oot? No arvaa. 38? No, vähän enemmän. Pari vuotta ennen. Sitä harukkaan. Mutta oot sä nuori mies ollut sitten, kun sä oot tämmöisen paikan jo hommannut? Niin, mutta... Eihän siihen aikaan vielä pitäisi olla mitään. Pakko siitä on jotain yrittää. ei siinä auta mikään. Joo. Ei olisi nyt tämmöistä, se olisi silloin homma. Niin, joo, kyllä. No, mitä sä ajopaikoille sitten oot tehnyt? Onko ne ollut koko ajan samat? No, suurin piirtein samat, että tuossa on just sen verran... Tämä oli semmoinen metsäpalsta, kun ostettiin tämä niin. Kymmenkunta hehtaaria suurin piirtein. Kaikki puut oli vehty nurin ja kantoja vaan oli siellä täällä. Ja, sitten tehtiin tuohon heti saman tien, niin tehtiin oma rata, mikä kiertää sitten suurin piirtein. Eli sulla on omalla maalla niin, mulla on omalla maalla oma rata, että sen halusin heti varmistua, että reenata saa, ettei tule kukaan sanomaan, että voi ajaa ja saa pitää pinnat semmoisena kuin haluaa. Ja. Sitten tuossa on VR meitä Jeesus, niin tuossa on... semmoinen radanhuoltotie kulkee, niin. Kulkee sitten tuonne Kouvolan suuntaan lähtee, niin osittain mun mailla ja sitten naapurin mailla niin. Ajettiin siihen kunnon pinta ja sitten vedellään siinä junien kanssa hiittisuoralla kilpaa. Jaa. Se on ihan hyvä systeemi. Okei. Sullahan on aivan erinomaiset puitteet täällä. On, että nyt nämä on kyllä vähän, nämä ei oikein nyt esittely kunnossa, jos täällä punaisella sekunnilla. Mutta... Niin, onhan, mutta idea näkyy niin tosi hyvin ja muuta, että eihän sille tässä mitään voi, että ei ole rakennettu kuntoon. Niin. Mutta niin idea on aivan loistava. Niin munkin mielestä kyllä, siis mun mielestä idea on niin kuin paras mahdollinen, että tosta kyllä niin kuin sulla siis on ollut tämmöisiä karsinoita jo ennenkin. Joo, siis tämä oli niin kuin tämä vanha tallin puoli, tässä oli. Mutta onko ne päässyt hevoset kulkemaan? Oh, siis ne on ollut käytännössä, meidän hevoset on ollut niin kaiken aikaa. Ne on siis 26 pakkasta, niin ne on edelleen, ne saa kulkea. No siis periaatteessa pakkasen takia ei koskaan lisätä vaan loimia niille. Tietysti jos tulee joku puhurikeli, että puhaltaa lunta. Niin tupaan. Niin tupaan, niin sitten otetaan vähän ja uuden vuoden aatto on otettu sisään vähän rakettaja karkuun. Mutta periaatteessa muuten ne on kyllä niin kuin tosi paljon tuossa. Ja sitten ne hevoset on vielä hyvä, kun ne oppii tuon homman silleen, että jotkut on niin neitä, että heti kun pikkasen alkaa sataa vettä, ne tulee tuohon sisälle ja ne kattelee vähän enää sinne ulos. Ja, että ne kyllä oppii sen homman niin kuin tosi äkkiä. Mutta sitten se tarkoittaa sitä, että sun on kaikki hevoset on yksinään tarhassa, ne ei porukassa tarhassa ole. Ei ole itse asiassa, just niin kuin voi sanoa, että ei koskaan. Että mitä mulla on tuossa, että mulla on muutama laidun tuohon vielä rakennettu erikseen. Niin kuin ei ne nyt kerran ole porukoissa, niin ei ne sitten ole porukoissa sielläkään. Sillä, että niin, että ne on sitten aina niin kuin omineen. Okei, ja ne tottuu siihenkin, nämä vanhat ruunakkin, ettei ne tarvitse kaveria. No, niin tossakin itse asiassa, kun ne kiehnaa, sit, niin, kun siinä niin, on vain yksi aita aina, ja sitten ne ruunat on siinä kahta puolta samaan aitaan, niin sinne repii toisiaan riimuista ja touhua kaikkea. Kyllä siinä on ihan sosiaalista touhua. Joo. No, onko sä muuttanut reenisysteemiäs? Onko sä reenannut aina samanlaisesti? No, kyllä tässä on oikeastaan koko ajan melkein niin kuin pikkasen vähän jalostanut sitä, mutta kyllä se perusidea on ollut koko ajan ihan samanlainen. En ole hirveästi. Niillä kun mä oon lähettänyt reeniin, niin niillä saat kokeilua tai uutta. Niin on, on nimenomaan, niillä on hyvä vähän tietysti. Kyllä. No niin. Kuinka paljon teillä on tässä porukkaassa töissä? 14 hevosia pitää olla pari hoitajaa. Joo, niitä on ollut 1 tai 12 koko ajan. Että. Kyllä sillä... Ja sä kengität itse, ainakin nyt sä kuljet kengät kädessä. Joo, oon tätä on nyt koittanut niin moneen kertaan aina ulkoista ja aina on kengitys ja pelkkeenyt joku hazardi mennyt käsi kipsiin tai muuta, niin aina joutuu. Mä ajattelin, että tämän syksyn tämän hokki-episodin, että sen saisi tehdä joku muu, niin. Mutta ei auttanut muu kuin itse naputella. Kyllä. Selvä. 4 hevosta tarvitsisi tänään vai oliko nyt niin monta? 4 on juu. Onko hevosta hyvässä kunnossa? Kyllä ne mun mielestä on nyt aika hyvässä kunnossa ollut niin kuin melkein kaikki. Jos vain juoksu yhtään on onnistunut, niin melkein ne on sitten vähän pärjännytkin. Okei. Onko sulla yhtään tammaa reenissä? Ei. Tässä on kerran tässä tallissa on yksi tamma käynyt pyörähtämässä, mutta se ei ollut kauan. Joo. Eikä toista ei tule.
on nyt muutama aika hyvääkin on tässä jossain kohtaa tarjottu. Mutta... Siis vaikka tarjotaankin hyvää, niin sä niin kuin sanot, ei ole tilaa. Ei. Ihan totta. No mistä se perustuu? Mihin se perustuu? No siihen vaan jotenkin, että ne ei vaan ole mun juttuja. Joo. Ja jotenkin mun mielestä kun Ruuna on paras kilpahevonen niin kuin ihan ylivoimaisesti ja sitten... Tietysti tämä meidän juttukin, että jos tässä on näitä ruunia ja aina tässä on ollut 1-2 oria seassa ja sitten niin, kun nämä on niin. Tälleen näin tarhat tuossa vierekkäin ja muuta. Joo, niin... joo, kyllä. Ja sitten mä olin samanlainen, mulla oli hirmu vähän tammoja silloin ja mä niin kuin, nyt Ruotsissa on vähän erilainen, mutta Suomessahan se on edelleen, että tammahan on vaikeampi kilpailuttaa. No on, niin kyllä. Niin kauan kuin niitä tammasarjoja ei sillä tavalla ole ja kun kerran ruuna ja ori... Joo, yleisestikin joo. On niinku parempia kilpailuhevosia. Niin. Mutta sitten senkin ymmärtää, että sit kun oikein hyvä tamma, niin sitten sillä voi ajaa neurittaa niin, tammoja niin, lähteä. Niin. Jos ei satukaan se kohdalla. Niin, se kun ei mennä ihan jokaiselle saa. Joo, toi olikin aika jännää, että sä et tosissaan ota ees vaikka tota. Niin. Ei. Että nyt tiedätte, turha tarjoilla. Ja heti huomenna joku soittaa. Niin, että on hyvä tamma tulossa, että kai sä täältä sentään otat. Joo. Vai sillä lailla, okei. No mitäs muuta? Mitä sä haluat muuta kertoa? Mutta sen verran ensimmäisen Suomen hevosen otin, että se on... Niin, ollut... no siitä mä luin jotain. No. Niin, sullehan tuli toi, tää... Merraniemi. Niin. No. Millais siinä kävi? Mikäs juttu se on? No, ei, sitä vaan kysyttiin, että... Ei se omistaja vaihtanut? Ei. Samat omistajat siinä on... No, tunsitko hän omistajat aikaisemmin? En. Ei ollut mitään tietoa? Ei. Että he oli vaan, että Matias Salo sinne vielä niin. Suomen hevonen reediin. Niin, jostain se idea syntyi, että... Vaikea sanoa, että mistä. Se on ihan siis tosi mielenkiintoinen. Aina olen niin kuin miettinyt, että jos olisi joskus semmoinen oikein niin. Juoksija Suomen hevonen, niin olisi niin kuin mielenkiinnolla ihan... Eli se on ollut täällä jo muutaman viikon? Se voitti silloin Vermossa ja siitä tuli suoraan meille. Ja mitä siitä on aikaa? 2-3 viikkoa. Eli voiton jälkeen tuli? Joo. Se on kiva jatkaa. Joo, siitä on kiva jatkaa. No miltä se tuntuu? Miltä se tuntuu reenata kylmäveristä? Koska että sä kyllä ihan usein on niitä reenata. Siis, en ole kyllä. Joskus on siis oikein nuorena miehenä ajanut jotain Suomen hevosia, mutta mun mielestä tällä vuosituhannella niin en ollut aikaisemmin kertaakaan. Siitä oli tovi mennyt, mutta ei se siis tommonen kuin oikein tommonen juoksija ja muuta, niin no, koska se tulee tarttia? No ei se varmaan nyt ihan heti tule, että vähän sovittiin, että ei sen kanssa nyt ole mikään hätä mihinkään. Jaa. Mennään nyt kaikessa rauhassa. Mutta sehän on mielenkiintoinen. Tämä on tosi mielenkiintoinen nähdä, kun se tulee ensimmäisen kertaan. No niin, munkin mieleen. No, se hyvin vanha valmentaja onnistunut sillä tavalla, että ei ollut paljon voittoja ja muuta. Voi kuvitella, että hirmu paremmaksi sitä statistiikkaa muuttaa, mutta on se niin kuin valmentajalle mielenkiintoinen. On, ehdottomasti. Selvä. No, me katsellaan vähän ympärilleen. Niin. Katelkaa. Onko sulla, jos sulla on jotain tekemistä. Ruvetaan laittamaan Onirikille alumiinikenkää alle. Vähän kova lähtö. Niin, lähtöhän ei ole kova, mutta pyrkö joutuu lähteä sieltä muiden takaa. Onhan se kova. Mutta on siis tosi hyvä lähtö. Niin. Jaha, teillä on bodykin tarvitsisi. Onko? Bodi lähtee kanssa. Mä en ole ohjelmaa. Mikäs tää on? Golden Geronimo. Kui vanha? Kymmenen. Ennätys. Jotain päälle 2.30. Päälle? No, 2.36. No niin, se oli aika paljon päälle. Pääseekö se kovempaa? Mikäs täällä on, niin laukkaako tää? Ei se nykyään kauheasti. Jarrutteleeko se? No ei. Millain tätä reenataan? No mun pikkusisko reenaa tätä ja mä en oikeastaan tiedä miten se reenaa. No kuka sillä kilpaa ajaa? Minä. Ja pikkusisko reenaa? Joo. Se on oikea työjako. Noin näin säännä tehdään. Pikkusisko vie vaan parhaan paikkaan. Joo. Vai sillä lailla. No eikö pikkusiskolla lisenssiä ole? Ajohan pikkusisko torstaina tää kilpaa. Jaa. On se nyt 2 starttia ajanut. Jaa. Tai kesällä korona. No mutta antaa vielä sun ajaa kuitenkin. Kyllä kiltti on pikkusisko. Ei voi muuta sanoa. Jos meillä olisi ollut näin, niin ei olisi kyllä saanut ajaa isosisko, jos pienemmällä oli lisenssi. Vai sillai. No puuttuuko tämän valmennukseen sitten, saako ohjeita mistä pikkusisko, vai reenaako oman pään mukaan? Ihan itsekseen se reena. Joo. Ja kengittää. Niin, mistä kengittää. No tuleeko kengityksestä neuvoja? Silloin kun meillä näitä oli oikein paljon, niin lapset tuli sanoa, että sille pistetään kärkiauki kenkä eteen ja vasempaan takaisin ja pikkusen painavempi kenkä. Niin, ei ihan niin tarkkaan. Siihen patistetaan mielellään.
tarvitsisi vähän. Okei. Okay. Se on hyvässä lihassa. Näille yleensä ruoka maittaa aika hyvin. Ei tarvitse kerätä aamulla tarhaskuvan karsinasta heiniä tuolla. No niin, ollaan Kouvolan raviralla, eli radamestari. Joo, Jarmo Hotju. No niin. Kuinka isot vehkeet tuohon tarvitaan, kun rataa hoidetaan talvella? Ei sitä ihan pikkutraktorilla, niin ei niitä pääse tuota tekemään. Ei, kyllähän se aika tiukalle tuo meidän, niin joutuu tuolla Piikkilänä, kun vetää oikein, jos jää kerkkiin mennä tuota. Joo, kyllä se iso vehkeen tarvitaan. No oliko nyt viikolla mitään, ajattelin, tuliko mitään ongelmia radan kanssa lauantaina? Että minkälainen viikko oli, kun kuitenkin jääty ja... Joo, no meillä oli silleen, viime ravasti jäi hyvä pinta tuohon lunta tuon kivitukan seassa, niin siitä oli helppo tehdä niin kuin sinänsä. Että kyllä se töitä vaatii totta kai, mutta ja lunta tuli vielä niin paljon. Niin, niin kun lunta tuli kuitenkin sitten lisää vielä sen päälle, eikö tullutkin? Joo. No mutta mitä sitten, sekosko se sitten tuohon pintaan? Ei, kun otin lingolla pois. Joo, se tuli niin paljon kuitenkin. Joo, 15 senttimerkkiä. Joo, no sitten. No mutta tuota, niin tänään ei tarvitse enää piikillä ajaa sitä. Toivotaan, että ei tarvitse. Ei se, jos ei lämpiä yhtään ilmanen. Niin se pysyy tuommoinen. Niin, kun nythän se on kauhean hyvän tuntunut. Että... Joo, että jos se kostuu, niin sitten se joutuu. Niin. Toivotaan, että ei. Mutta jos se menee nollaan, niin mitä sitten? Sitten se on ajettava varmaan piikille. Sen verran se jäätää, kun se kostotta kerätään. Jaa. Okei. Mutta että nyt ei ollut unettomia öitä tarvinnut viettää että radan takia? Ei, tässä on kaikki muut alueet sitten, minkä takia. Niin, minkä takia on tarvinnut sitten, joo. Vai silloin. Kun lunta tulee, niin joo. Pois sisältö. Kyllä. Elikkä tota niin, eikä tänään, ei sitä tarvitse mitään lähtöä välissä, niin sitä niin kuin nyt... Joo, rengalanaa käytetään näköjään, sillä tulee hyvä jälki ihan. Joo, joo. No mitä mieltä Kouvolan radan pinnasta yleensä ollaan? No, sanot sillä lailla, että tota, niin mitä sulle sanotaan? No nythän on ollut tietysti aika hyvää, vaikka haastava on ollut, mutta kyllä siinä reeniratana on. Okay. Nämä ohjastat, en tiedä sitten, ne on aina kaikki eri mieltä, mutta no, on kyllä yleensä, nyt on ollut niin kuin tyytyväisiä. No kuka näistä sitten on semmoinen reenaristo, joka tulee antaa neuvoja? Onko siellä joku näistä? Minähän kyselen itse noista mentallilta. Niin, että ne ei tule itse sanoon. Mutta kyllä ne mainittaa aina, että onko hyvä tai sehän pitää hittää. Ne tulee, niinku hyvällä sanoon, että ei ne tule niinku moittimalla sanoon. Että... Ei. Ne, tietysti jos siinä jotain on heidän mielestä, niin. Sanoo sen, että mutta, onko mahdollista. Mutta teillä niinku on semmoinen dialogi reenareiden kanssa, että millä... Nimenomaan. Ja... Että millaisena rata halutaan pitää. Joo, ja minä kyselen niin mieluummin. Että... Joo. Minkälainen se nyt on? Sä vähän niin kuin edellä. Että toivottavasti. Näin on. Selvä. No ei siinä mitään ongelmia tänään tule. Kiitti paljon. Joo. No niin, kiitti. Olli, ota tuota, niin sitten kuuntele ota opikses. Ei minusta vaan tästä jutusta. No. Otan lähtölistan. Jos täytyy ensin katsoa. Kävin tuossa yhden valmentajan tykönä ja se oli vähän karheena. Joo. Kuinka? No, kohta sä kuulut. Se on uusi. Sehän on ihan normaali. Niin. Minä epänuutin. Ellellä on ihan eri muut. Istu. Niin, me tuodaan tuolta Salon Matiakselta sulle Jukka terveisiä. Joo. Matias oli siinä vähän karheena ja sanoi, että kysyä Jukalta, että miksei se onirikkiä ajanut. Että kun valitsi Black, ei kun mitä sä oot, Black Danok. Ei, mä silloin tota, viime vermovoitin jälkeen puhuttiin heti, niin kuin silloin puhuttiin jo tuon Black Danokin valmentajan kanssa soittiin tai jotain täällä. Ei mulla ollut... Hyvin sitä keksit tämän jutun. Ei, me samaan tien kyllä tuon Honkasjoonin kanssa puhuttiin silloin, se puhui, tota, silloin kun tultiin poittaa sitä poispäin, niin se sanoi, että eikö tarvitse vastaa niin nämä kaikki isokki vastaa, että no katsotaan, että tota, niin katsotaan mikä tilanne on sitten, kun on. Ei, mä silloin satuin sanomaan vaan, sanoin tuolle Joonille sanoa, että... Älä hyvä mies, menee iso talli alta pois Salo, niin. Kun se oli niin karheena, että ei Jukka tarvitse meille sitten ajaa. Joo, ei se meni vaan silleen, että meni se homma sitten. Silloin, kun se toimii? Joo, ei. Mutta nämä kokeneet, niin kuin Tuomaksi, niin eikö se toimi sillä tavalla, että sitä niin kuin luvataan vähän kaikille ja sitten kun tuossa ilmoittautumispäivä, niin sitä aetaan niin kuin yhdellä? Ei. Eikö se mene niin? Ei.
Voiko ihan oikein? Pitää se olla puhe, että se on mitta. Niin, mutta te olette niin tarkkoja, että te ette mene niinku lupaamaan liikaa. Eikö se niin oo? Miten sitä voi liikaa lupaa? No, kotona korkeita. Se on joku pettimäinen. Kun ihminen päijätti, niin se on selvä vastaus, että ajaa. Niin, mutta... Se on saanut Hamekankaan väkeä semmonen, kun tarpeen veksulaa panit hevosin. Niin, mutta kun sä lupaat 4-5 samaan lähtöön. Vittu, yhdelle luvataan ja sillä selvä. Ei se niin oo. No, sitten ei oo senkään. Sillä kai, että mä elämän. En minä tiedä, mitä teillä elämän. Jaa. Harri, sanonut jotain sääkin. Vanhana kokeneena, sä tiedät hyvin, että se on toinen. Aina kato, tuolla Porissa oli aina se vitsi silloin, kun Viitalampi oli kilpailusihteeri. Soitti Kontion lainat, että mitä sä oot luvannut näistä eniten. Niin. Tällainen se menee. Niin, mitä sä oot luvannut eniten? Toltakin miehet kirjallisen se, mitä se sanoo äsken, vai niin. Sehän meni hyvin. Savolainen kun. Joo. Mä sen tiesin. Mikä? Että opettelen näitä vanhemmilta, että millä pitää toimia joka tämmöisessä tilanteessa. Että sulla on niinku aina ulospääsy siitä, jos tota niin, että... Eikö se näin oo? Onhan se näin sanonut. Niin, kai. Niin. Joo, ei mitään, ei se siitä. No, mutta kyllähän siinä nyt jonkinlainen ongelma voi olla, niin joka paljon ajaa. Että muistaa, mitä on luvannut ja mitä ei. Kyllä varmaan. Eikö ole mukaan? Niin, no tietenkin varmaan tämmöisiä lähtöjä ehkä ei ehkä ole semmoista. No kyllä mullekin monta hevosta tähän kysyttiin, mutta kyllä niin. Joutui monta hylkäämään. Niin kuin se olisi se luvannut. Niin, niin. Niin. Hannu, millais sä teet? Samanlaista. Samanlaisesti, niinkö? Jaa, selvä. No ei siitä sitten mitään. Ei se ollut, ei se Matias niin tosissaan ollutkaan. Sä olit vaan liikin. Mä olin vaan mielissäni, älä se Matias. Sä voit tulla nyt puolustaa itseesi. Kysy isältäs, kyllä isäs tietää, missä lähdössä se oli. Ei paajadu. Kun pakit keula selästä ulos, olis ollut... Niin, olis voittanut, mutta ei sitä voinut tietää. No, niin, mutta ei siinä vaiheessa enää pakitella. Siinä vaiheessa luotetaan siihen, että se luukku tulee takaituu. Eihän mä oo... Hei. Hei, niin. Mä kerros mun nyt. No kerros. Eihän mä oo sitä lahtoa voittanut. No, mutta nyt sä olit viides. Mä olin viides, mä olisin voinut toinen kolmas olla, mutta... Se on paljon... Näin omistajan näkökulmassa on muuten paljon parempi, että oot toinen tai kolmas, kun oot viides. Mutta meidän toi Fine by Me ois voittanut sen lahdon. Niin jos et sä olisit kökkinen. Niin, jos mä oisin ojannut sinne selkään, niin toi keula olisi pussittanut mua, niin ei se olisi patkaa pystynyt Fine by Me. Ei se pussitella. No niin. Niin, mutta Fine by Me olisi voinut. Mitä sä ajattelit siinä vaiheessa, kun sä pakitit siihen toiseen ja sitten sä huomasitkin, että nyt tässä kävikin väärin. Mitä sä mietit siinä loppusuoralla? No kyllä siinä... No ei siinä oikein pysty mitään ajamaan. No kyllä sä ajattelit, että perse sen. No voi vittu. Niin. Miten tuossa näinkin kävi taas kerran? Ei, mutta siinä varmaan ajatus tulee siinä, että voi... Eikö sä sanoit, että mä teen ajovirheen, mutta missä lähdös eniten? Missä lähdös eniten? Ei, eikö mä nähnyt, kun tämän yhden lähdön, tiedä paljon niitä muita tuli. Jokaisessa muuten. Mutta onko se niin, että eikö se ole vähän niin kuin semmoinen refleksinomainen... teillä kuskeilla, että sitä oikeasta ohjasta otetaan ulos. Että se on paljon helpompi ottaa sitä oikeasta ohjasta, kun saat ikään ajaa. Joo. Eikö ole näin? Tommi piti voittaa sitä. Niin. Sä olit siis opiskellut lähdön liian huonosti. Että se oli se... Ei, niin. Että sä ajoit oikein, mutta kyllä se hevonen oli liian huono. Joo. No on sekin puolustus. Sä tiesit heti, mistä lähdöstä puhutaan. Oliko sä Harri silloin kotona makasi kipeänä? Joo. Mitäs isä ajatteli siinä vaiheessa? Sano, mitä isä... No ei, kun sanot. Mitä isä ajatteli siinä vaiheessa, kun poika otti ulos siitä kellosilasta? Mä ajattelin, että hyvin meni, että Larssoni ei ikin kestä keulasta. Sitten se on joutunut purkkaan ja varmasti. Niinkö? Joo. No mitä sä sitä ajattelit 50 metriä jälkeen? No mitä mä sanoin? Risto Lanki. Onko sitten mitään perää, kun Veijo sanoi, että sä tulet taas apureenariksi? No, ei oikeastaan ole. Eikö? Se on vaan sellainen huhu, kun pistät liikkeelle. No joo, kyllä Veijo kysy. Joo. No, eikö sulla aikaa? On aikaa. No niin, no sinne. No, katsotaan. Kuinka monta vuotta sitten on, kun sä olit siellä? Sitten on kymmenkunta vuotta. Olisi toistakymmentä vuotta. No toista, yksi ja kaksi. Silloin, kun se oli, kun sä siinä olit siellä meidän tallilla ja päästelit hiittiä? Joo.
Täällä on näin rataa. Joo. En mä nähnyt sun hevosta jäävä koskaan. Joo, näin se on. Vai sillä. Mitä muuta kuuluu? Ihan hyvää, kiitos. Sä asut tässä, eikö sä asut tässä ihan... Kilometrin päässä. Joo. Käykö sä muualla raveissa kuin Kouvolassa? En mä tänä vuonna paljon muualla. Lappeenrannassa käy jatkuvasti. Joo, en mä oikein muualla käy. Okei. Okay. Helsinkiläisen on käynyt tänä vuonna kertaan. No niin, mitä sä turhaa? Meitä pelistä on ylhäällä istuun ja katsoin. Näin on. Sulla on hyvin pysynyt tukka päässä. Joo, väri on vähän vaihtunut. Niin on, mutta väri on tosi hieno. Se on elegantin värinen kyllä. Joo. Onko sulla tukkaa paljon? Ei ole hirveästi. Mutta toi Mikakin. Mika! Aika kova juttu toi. Niin on. Eikö on? On. Siis, jos ei ihmiset tiedä, niin on niin Linnan juhliin kutsuttu. Minusta se oli tosi hienosti. Onko sä Saulille sanonut, että hei, psst, mä voisin ehtiä silloin? En ollut, mutta kyllä mä oon kanssa, niin että tämä on koko raviurheilu, tämä on aika iso asia. On. Niin kuin viime vuodekin te katseltiin, niin siellähän oli, että nyt tänä vuonna kutsutaan niin mäkihyppääjä ja muuta, mutta ei tämä varmaan niin ole, että raviurheilussa yleisesti kutsutaan enemmän vaan, että... Toto 4 voittoja, että pääsin nyt. Mutta varmaan, tietysti Euroopan mestaruusvoitto, niin mä luulen, että jos et sä olisit ollut siellä kakkonen, niin sä et olisi kutsua saanut. Mä oon ihan samaa mieltä, ja sitten voi olla pieni yhteys siihen, että kun Sauli oli kuitenkin kuninkuusraveissa Turussa, ja mut niin kukitettiin sen Euroopan mestaruuden johdosta siellä. Joo, se jäi kyllä jonkun korvaan. Näin mä luulen, niin, että siinä on pieni yhteys saattanut olla. Ihan varmasti joo, koska se on kuitenkin sen verran kova juttu. No, niin en mä tiedä, onko se sulle mitään, mutta Marjolle se voi olla aika jännää. Joo, kyllä se tuossa koko matkan nykkin vähän noita asusteita. Molemmille, sulle ja itselleen. Niin. Mulle ehkä helpompi löytyy. Niin, voi kuvitella, että nyt mäkään on hirveän kiinnostunut, en niitä katsoa, mutta tänä vuonna varmaan pitää katsoa, että sieltä tuutte sisään. Joo, Paahtera Empu sanoi ihan samaa, kun se soitti tuossa matkalla vihjeet, niin sanoi, että hittolainen joutuu katsoa linnanjuhlat. Mutta voisitko sä etukäteen pistää, että missä vaiheessa sä meet, että tarvitse kaikkia katsoa? No mä en osaa sanoa, että kello 19 eli meidän kutsussa oli aika, mutta... Sinun täytyy sitten miettiäkin, että mitä sä sanot siinä. Ja... Mä jo meinasin, että onhan mulla taustatukea, jos mä meinaan kaupata, että mä saisin kausarin sinne, niin jos Sauli saisi Teivoon kausarin. Joo, ei mitään. Mikäs ravit menee ohi suun sulla? Teivossa on silloin. Mutta kai sä kerkeet. Toto 4 lähdet. Selvä, ei mitään. Se oli tosi hienosti. Joo. Onnittelut. Onko tää sun vakioajokkis? Kiitos, joo. Mä oon nyt vuoden ajanut tällä. No tänään ennätys putosi sit jo 2-3 sekuntia. Joo, valitettavasti mentiin aika kovaan tänään, mutta kyllä täällä on varaa vielä. No kuinka paljon, onko sulla muita ajokkeja kuin tämä? Tänään ei ollut, mutta yleensä? Mulla on 9 valmennettavaa ja sitten on ihan jonkun totta verran lainoja. No sä oot ihan ammattilainen. Niin kai. No kuinka paljon sitä joutuu miettimään, just kun nämä on aikatasotuksia, niin kuinka paljon sitä joutuu miettimään tuossa lähdön aikana, ettei mentäisi liian kovaa? No kyllähän sitä just lopussa aina kattelee, että missä ne takaponit on, että onko yhtään varaa himmailla, mutta välillä sit joutuu ajaan täysiä koko matkan ja sittenhän ne sarjat heti menee vaikeammiksi. Joo. Onko sä koskaan hävinnyt sen takia, että sä oot ottanut liikaa kiinni? En oo. Kohdellaan siinä semmonenkin vaara? Niin, sekin voi olla. No, tää voitti suht helposti kuitenkin. Joo, kyllä täällä on vielä varaa parantaa nuori kehittyvä ponia. Eli tää meni nyt 29, niin tämähän... Tähän menee 20, sitten kun tulee kova paikka. No joo, kyllä se pääsee. Ensi kesänä varmaan jo. Selvä. Ei paljon onnea. Kiitos. Ei hevosihmisiä johtotekijä. Nyt on perkele mennyt päivänä. Hei, Tapsa. Kenen sä hevosurheilun päätoimittaja tehdään? Pini oli vain suunnikas. Onko ehdotuksia? No eipä näin yhtäkkiä. Että no mieti, onhan sanoa, että ketä ne nyt on? Eholla on tämä alekasvattaja ainakin. Ei, kun hevosurheilu, kun lähdellä. Niin, joo, se on ollut sitä. Joo. En osaa kyllä sanoa sitä, että tuosta tulisi mieleen. No kuka siihen olisi sopiva? Tunnetta sä kaikki. Pitäisi olla semmoinen... Juha. Joku Juha lähti. Juha, se hevosurheilun päätoimittaja tulee. Ehdotuksia. Lindi Harri. Mahtako Harri suosittaa? Mahtako Harri kyllä hyvä. Harri, se olisi kyllä oikein, se tuli, oli Juhalta tuli kyllä hyvä
Ehdotus. Se on huippuyksilö ja hevosi ihminen, just nimenomaan. Ymmärretään aika paljon kaikkea näitä muuta. Niin kuin oli äsken puhe, niin sitten nimenomaan näissä kaikissa asioissa puhuttiin äsken näistä. Koko hevosalalla oli se mikä vaan, järkkäri tai mikä, niin pitäisi olla niin kuin hevosihminen. Oli se missä, millä pallilla vaan. Suuri johtaja tai pieni johtaja, kaikki siltä menee. Pitää olla niin kuin jotenkin hevosihminen. Silloin se hyvä tulee. Pitää ymmärtää hevosurheilua, se on kyllä ihan tosi. Joo, se on huomattu tässä vuosien. Miten Ruotsissa? Onko sama? Siellähän on yritetty niin, semmoisia johtajia, jotka ei ole ravioreilussa kiinnostunut. Joo. Niin kyllä ne on tullut siihen samaan tulokseen, että ei toimi. Ei toimi. Niin se on. Niin se on. Niin se eri ajatus. Tämä oma maailmansa tietyllä niin, lailla. Niin. Tässä ei mene aivan näin. Kyllä. Kyllä. Mitä, Teemu? Mitäs olisi käynyt, jos olisi käynyt sulle samanlaisesti kuin tuolle miettisi Jounille Tampereella? Sitä saa jokainen mieltä. Mä veikkaan, että mä en ole ollut niissä käsissä. Mä muuta se olisi ollut paljon mielenkiintoisempaa. No se ei, sekin voi olla hyvin mahdollista. Kaikki on mahdollista. Kaikenlaista ei hullu mahdollista. Kyllä. Olitteko sä, näittekö sä sitä? Näkikö sitä kukaan? Näetkö sä Tapsa? Tiedätkö sä Antti siitä? Mitä? Miettisin Jouni, käsirautoin lyötiin Tampereella viime raveissa. No ei, sinä parkkeerannut. No Harrihan sen kertoo. Sä sen paremmin tiedät. Eikö se hevosauto, se ei ollut tilaa hevosautoa parkkeerata, se parkkeerasi se vähän silloin, että hän ottaa hevoset alas. Ja järjestysmies tuli ja ettei pois tästä, ja eihän Jouni ensimmäisellä käskyllä lähde, niin Jouni oli pistetty auton nokkapelille ja käsirautoihin. Teemu oli sitä mieltä, että häntä ei olisi pistetty. Tapsankin laittanut poliisin. Kun Tapsa ei pysähtyisi, luuli, että ei pysäytä häntä, että joko jotain muuta, niin tää on ajomaan ajella karkkuun. Mä en edes tiedä, että ne suojat. Ei, tää on tästä vuosia. Tää on kauan aikaa. Tästä on jo vuosi, niin vuosia, parikymmentä vuotta. Eli millainen juttu se oli? No ei, ne luuli, että me tosissaan mä en luule, että ne mua pysäyttää. Ja, niin tempasivat ne siitä autosta, niskasta tempasivat. Autosta ja rinnasta. Niin kun sä luulit, että ne pysäyttää jonkun muun auton, niin, ettei ne sua pysäyttää. Niin, ja minä ajoin eteenpäin. Joo, mutta ne tarkoittikin sua. Joo. Ja sitten kiiruusti pois. Ja tempas ulos. Joo. Me ollaan kaikkia muita jo haastateltu, mutta teitä kuvaajia. No niin. No kysy nyt jotain. No mä kysynkin. Kenen kanssa tänään töissä? Kuka tekee? Mika Nisonen. Tuolla. No kenen kanssa noista on niin mukavinta tehdä töitä? No Annika on tietysti niin, paras. Niin tänään, kun Annika menee kauemmaksi. Kaikki on hyviä. Sinunkin kanssa vähän hankala. Sulla on tämä mikrofonin käyttö niin on vähän heikko. Onkin. Joo. Muuten mennään. Niittekö kaikkien kanssa pärjää? Kyllä pärjää. No pärjääkö ne sun kanssa? Saako sua odotella? Ei. Et sä oot paikalla ajoissa? Joo. No mikä mättää sitten, jos joku voisi mennä pieleen, niin mikä se on? Että Joanna ei ole paikalla, tai Annika ei ole paikalla, tai... No tekniikka on tietysti aina mikä voi pettää, ja sitten joskus on jotakin hevosta ei vaan löydä, kun pitäisi hakea joku nostohevonen. Niin joo. Se ei olekaan siellä, missä sen pitäisi, se on jossakin omassa paikassa, joo, niin kyllä. Se on aika hankalaa. Sen mä oon huomannut, kun tämmöiselle ihmiselle, joka ei ymmärrä tekniikasta niin mitään, että siinä on yllättävän paljon semmoista, mikä pitää mennä niin oikein ja siinä tekniikassa, että sit on niin helppo ulkoapäin huudella ja saatte kuinka taas tommonen moka, niin ei se niin yksinkertaista. Joo, eikö on näin? On joo, ja koko ajan varsinkin talvella, niin kaikki akut ja patterit, mikeistä sun muuta, niin koko ajan täytyy tarkkailla. Että... Joo, että kaikki pelaa. Ja sitten tietysti kontaktit on pakkasella vähän, niin kuin tuossakin ruvettiin tekemään eka haasissa, niin tarkistin, niin siellä on semmoinen suhina. Pitää vaan repiä piot irti ja lyrkätä uudestaan. Joo. Kyllä, että siinä voi niin kuin sillä lailla käydä. Mm. Vai sillä lailla? Vai et uskaltanut sanoa, että kenen kanssa on hankalalla töissä?
No, en edes sanonut sinun nimeä. Kiitos vaan. Kiitos. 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 Oliko kuinka yllättynyt Jörge Sunnessonin vaiheesta? Olin aika yllättynyt, mutta olisin halunnut, että sä olisit ollut kuulemassa sitä keskustelua, mitä tässä valmentajien kopissa keskusteltiin. Niin, tästä aiheesta on tästäkin aiheesta, mutta siinä on nyt niin kuin media tekee nyt mun mielestäni semmoisen mokan tässä nyt, että kun niitä tekstiviestejä on niin kuin, nyt sitten niitä pystytään niin kuin lukemaan, että minkälaisia ne on ollut, mutta kun niistä on otettu pois ne viestit, mitä ne tytöt on lähettänyt Jörgenille. Koska nämä naiset on sanonut niin, että jos Jörgeni on, jos on tullut jotain tekstiviestejä, jos ei niihin vastaa, niin ei tapahdu niin kuin mitään. Ei Jörgeni uudestaan saa lähetä mitään viestiä. Mutta kun nämä tytöt on vastannut ja se keskustelu niin kuin jatkunut eteenpäin, niin sitten se on mennyt näin pitkälle. Mutta nyt kun näitä tekstiviestejä niin kuin on, niin niistä on otettu pois ne tyttöjen viestit. Niin, en mä osaa, en ole niin tarkkaan niitä. Näin kirjoitti joku joo, siis. Joo, mutta onhan se tietysti, jos nyt Sunnes on itse sanonut, että hän on niinku... hänellä on ongelma ja niin poispäin. Joo, ja hakeutuu hoitoon, niin se on aivan selvä juttu tietysti. Niin. Mutta aika just puhuttiin tuossa, että aika ja siis ihan oikein, mutta että aika vakavasti ST tuommoiseen suhtautuu, kun heti asetetaan kilpailukieltoon, kun ei ole kuitenkaan ei ole tuomiota eikä syytettä eikä edes vissiin rikostutkintaa. Niin. Ja ihan oikeinhan se on, että suhtaudutaan vakavasti, mutta että ihan voimakkaan signaalin antavat kyllä. Että. Joo, kyllä. Mutta yllätyksenä niin kuin tuli, sanotaan, kun mäkin Jörgenin tulin 30 vuoden takaa ainakin. Niin... Sulle ei ole lähetellyt hävittu Jörgenistä koskaan. Ei joo, niin sillä lailla tulee. Mutta kuten sanottu, niin olisit ollut kuuntelemassa. Mutta voi olla ihan tietysti niin kuin kaiken kaikkiaan ihan hyvä niin kuin ylipäätään itse kunkin vähän pohtia, että mikä on niinku on niinku ei minun mutta muiden siis, mutta niinku ylipäätään, että mikä se ilmapiiri, että kun ei tää nyt ole kuitenkaan mitään 170 lukua, että voi niinku puhua tai tehdä ihan mitä lystää. Joo, niinhän se tietysti on. Mitäs teidän kuuluu Ravidetille? Jatkatte edelleen. Kyllä. Joo, toista kuukautta. Onko se mennyt niin kuin te kuvittelitte vai onko siinä tullut jotain mutkia matkaa? No ei, paljon paremminhan se on mennyt. Se on mennyt paremmin, mitä te... No tai vähintään nyt sillä lailla, kun kuviteltiin. Kyllä onhan meillä nyt ollut kaikenlaisia kovia juttuja siellä, niin kuin aktiivilukijana tietysti tiedät. Tietysti aktiivilukijana. Mutta just että se, että miten... Koska onhan siinä semmoinen asia, mitä ei tässä vaiheessa teidän pitää ajatella. Täytyyhän siinä olla jonkinlainen... taloudellinen niinku semmoinen realiteetit, että minkä takia? No täytyyhän se nyt olla, että en mä usko, että taikka sitten jos te teette jotain muuta sivupistettä, tämä on harrastus, niin se on eri asia. Mä oon kuullut monelta, että Lähdekorpi on meidän rahoittaja, mutta jos se on sinä, joka puhuu ihmisille, että sä oot meidän rahoittaja, niin se on ihan ok, mutta sitten halutaan rahaakin. et voi puhua, että sä rahoitat tätä, jos et anna rahaa. Kyllä mä lupaan antaa sitä rahaa, jos mä sanon jollekin, että mä rahoitan sitä. No mitäs sitten? Lähde lähtee hevosurheilusta. Niin, mä luin. Entinen niin se oli, sekin uutinen tuli esimerkiksi mulle, niin mä luin teidän sivulta sinne. Niin. Te näitte sen lähteen Facebook-sivulta? Vai ei, kyllä se tuli muuta kautta, mutta ei siitä sen enempää. Okei. No haiks sä siihen omaa? En missään tapauksessa. No? Ei, kyllähän nyt hevosurheilun päätoimittaja homma on vähän kovempia kukkojen tai naisten hommaa. Olisiko sulla joku ehdokas, jos sä luulisit, että voisi tulla hyvä päätoimittaja? No kyllä, sitä nyt aina jotain tulee mieleen. No sano. Eikä mitään salaisuuksia. Siis voisin mäkin ajatella, että kenestä mä haluaisin. Niin, sulla on paljon parempi pohjat sanoa, että mitä sä luulet, ketä siihen, mikä olisi semmoinen henkilö, joka siihen sopisi? No kyllä, no voi, mutta ei se nyt varmaan mikään valtion salaisuus ole, että jos tuleeko tämä maaseudun tulevaisuuden sivuille, mutta kyllä nyt esimerkiksi suomalaisen maaseudun tuottaja Antti Savolainen, ei Lohjan Antti, vaan Ylivieskan Antti Savolainen, niin mun mielestä hän nyt olisi esimerkiksi oikeinkin varteenotettava ehdokas. Okay. Antti on siis ihan nyt varmasti on muitakin, mutta Antti on ollut hän on vanha hevosihminen, laaja-alainen semmoinen ja kouluja käynyt pätevä mies ja ollut Hippoksen tiedottajana kokemusta monenlaisista semmoinen. Okay. Antti on kyllä niin fiksu ja varovainen kaveri, että voi olla, että ei lähde. Niin, ei tule tämmöisiä. Onko tämä tuulinen paikka? Ei, no ei, en mä nyt sitä tiedä, mutta kyllähän toi lähdekin monta vuotta siinä oli. Niin.
Selvä. Onko muita nimiä? No ei, nyt äkkiä tuu mieleen, mutta ihan... Mitäs näistä sun vanhoista kollegoista? Eikö siellä ketään niin pätevää? Ei mä ota mitään kantaa mihinkään. No niin, selvä. Siltä osin. Ei siellä... No siis, tai joo, eihän siellä nyt ole siis talon sisällä, mutta Unkurin Jarno, eli entinen hämäläisen Jarno, niin hänhän nyt on ainoa siis, mikä voi tulla kysymykseen talon sisältä. Okei. Okay. Tuliko se yllätyksenä, että lähde lähtee siitä? Selvä. Kiitos. Yllättävän kiva talvipäivä täällä. Kiva, kun ei saada mitään. Okei, hyvää jatkoa Ravinetille. Kiitos paljon. Älä vielä, Vilma. Ei, kun kauhean hyvin menee se sun ruunas nyt, Sacramento S. Niin mennään. Mitä sille tapahtuu? Se meni ei, hyvin keväällä, nyt se menee taas hyvin. Se ei vaan riittänyt kesällä. Onko se niin yksinkertaista? No joo, ja huonot lähtöradat. Laske. Viimeiset 20 tarttiin, niin 8.4. Mä olen laskenut. Nyt alkoi lähtörannat paranee ja laitettiin jenkkikärryt. Kolmeen viimeiseen tarttiin 2 kertaa oli jenkkikärryt ja selvä muutos. Miksi sä itse olet enempää kilpaa? En, kun mä oon niin huono. En mä sanonut sitä. Se oli Seppo, kun sanoi sen. No mutta sinullahan on saanut niin paljon aina kilpaa, että ei siinä mitään. Jos semmoinen on kunnossa, niin kyllä säkin sillä pärjää. No joo, mutta saa sitä harrastaa väliin. Mutta joo, semmoinen, niin, joka ajaa 5-6 lähtöä, 7 lähtöä illassa ja minä saman verran muutaman kuukauden. Eikä niin, ei se ole sama. Niin, hiittiä ajaa, niin se on aivan eri juttu. Reenaksat itse? Kyllä. Ja tyttö. Onko sulla muita, mitä sä reenaat? 1-vuotias Suomen hevonen. Siinä saa 15 vuotta luulotella. Se on hyvä rotu. Niin on. Se on hyvä rotu. Joo, kyllä. Se on. Siellä on toiveikkaan monta vuotta. Se on vielä ori. Onko? On vielä toistaiseksi. Siellä on vielä vaihteita jäljellä. Joo. Tein se vielä opetettua. Onhan mä ajan 3 kertaa viikossa. Mä opetin sen ennen laidun kautta ja nyt on ajettu 1-vuotias. Niin on ajettava heti. Se on. Joo, joo. Se tulee 3-vuotiaana tarttia. No, jos ei, vuotiaana ei vielä pääse. Selvä, toivotaan. Mä kysyn sulta 2 vuoden päästä, mitä sille kuuluu. Niin, kato, ja mähän, eihän mun jää, kun jos mä ruunaan sen, niin 2 tarttia ajamatta sitten. Niin. Sarjoja. Tai aika 3. No 3, joo. Niin. Kyllä, muihin sarjoihin se pääsee mukaan. Joo. Selvä. Kiitoksia. Kiitoksia. Tuu! Mikä sun ajallittaa? No ei tuu lämmintä vettä. Minkä värinen, mitä haluat, mikä on niin tämän vuoden väri itsenäispäivän juhlilla? Onko se ei sitä paljasteta vihreä, vielä, keltainen? Ei paljasteta vielä. No, ei. Kerro nyt jotain. Sitähän en mä oo kerännyt mitään. Mika sanoi, että sitä sä pelkästään mietittiin. En mä oo kerännyt mitään, me ajetaan nyt tää lähtö tänään ja sitten mä mietin. En mä oo kerännyt mitään, kun mä en mahu mihinkään. Mutta no. Ois tullut tietää 1,5 vuotta, sit ois kerännyt laihduttaa. Sanoitko sä, että ei ainakin ihan hukkaa mennyt koko reissi? Ei ihan hukkaa mennyt, kun 1 voitto saatiin. Se oli hyvä kommentti. Ei mennyt ihan hukkaa tää reissu. Tää on Kapor, 1. Jaa, niin. Jössä, keisari meillä just. Joo. Niin onkin. Täällä oli vaivoja 5-vuotias. Kato, 5-vuotias kaus meni, reväytti niin pahasti noin lautasen polvilihakset tuolta. Vuosi meni. Ihan totta. 5-6-vuotias kaus meni ihan pipaariksi. Sitten kun se vasemman oikein puolen lautanen meni, niin sitten vaivaantui tuo oikein vuohinen. Ja sitten täällä laitettiin IRAP-konstella toi Vuohinen, sä tiedät se mikä se IRAP-hoito on. Nyt on, nyt on kaikki kunnossa. Ja nyt menee hyvin. Joo. Elikkä se edellinen tarttikin, kun sanottiin se oli 3 viikon tauko, niin sitä jatkuu 3 kertaa se kasi, niin kuolemanpaikalta vähän väsyy. Se mikä se kasi on, mutta muuten on. No kato, nyt on 13 tartteja ja 9 kertaa totossa. 5. voitto jo. Joo. No tämähän on juoksija hevonen. Joo, niin kuin tuo keisarikin. Tämähän voisi olla myynnissäkin. Saattaisi ollakin. Sopivasti. Mulla on 3-vuotias tästä samasta emästä. No niin. Paljonperytteisen Jösse. Jaa. Siitä emästä tulee 5 valioaikasta. Ainut Suomi. Mistä isästä 3-vuotias on? Sörkäsällistä. Hieno ori. Jaa. Se on Tuomisen timpalla nyt valmennuksia. Okay. Mulla on hienot paikat tuossa Vuolenkoskella. Hienot paikat. Että jos tiedät semmoisen kylän kuin Vuolenkoski. En ole ikinä kuullut. Kymijoki alkaa siitä. Jaha. Voimalaitos Vuolenkoskin kylä. Okay. Sinne Suomen urheiluopiston lähellä. 10 kilsaa. No sitten. Joo. Siinä. Vai siinä on niin. Meidän talli, Hupitalli. Hupitallihan on Huovila Pisto. Ja Huovila on Lahden keskustaa kartano. Omistetaan Lahdessakin nyt keskellä kaupunkia 3 hehtaaria. Ja mulla on tallit siinä. Jokimaalla kävi joskus ajamassakin. Jaa. Sellainen on Huovila. Jaa. Sellainen on taustat. Hevosurheilua 80 perustettiin tuo Hupitalli. Yli 35. Niin, ollut Hupitalli voimassa. Vaimon kanssa. Se on Huovila Pisto. Että niin kauan ollaan harrastettu tälleen köykäisesti. Ja, että näitä hevosia, mutta paljon siellä nyt on hevosia sitten? Meillä on 5 nyt kaikkiaan. Okei. Joo, 5 vuotta. Ja sitten on tuolla
Tero ja Mäenpäällä, Tuisku Topilainen, 4-vuotias ori. Se on Terolla valmennuksessa. Tulee nyt tuolla. Onko näistä omia kasvattajia? Joo, kaikki omia. Nähnyt näiden syntymätä kotona kasvanut. Tämä emä syntyi siellä Lahteen keskelle kaupunkia. Tämä Jösse. Keskelle kaupunkia, että semmoista. No, niin, tämä on mahtava hevonen, kun tämä nyt vaan pysyisi terveenä. No onko tämä emä vielä elossa? On 26-vuotias, mutta se on se 3-vuotias sen viimeinen varsa. Okay. Joo, se on tehnyt 9 varsaa. Ja Keesar oli aikanaan hurja polle, mulla itse ajelin sillä aikanaan kanssa. Ihan että, sitten on 2 valioaikaista sitä emästä ja nyt on 3 tähteä. Ja... Kun sattuu sellainen perittäjä tämän, niin joo, se on, kun se on tässä joo, niin kyllä se näin on. Näin se menee tämä homma, ei siinä mitään. Joo. Ja tämä perustuu, tämä on huopatöppäset mulla jalassa sen takia, katos kun ikää tulee, vähän maahan kasvaa kun konttaa tuolla, niin ymmärrät, tuo on nopea ja helppo laittaa ja se on näppärä. Se on, sä laitat huopatöppäset jalakaan, että sen vitti ottaa niitä pakkasella pois, vai mitä? Eikö? Näinhän se on. Se on meikäläisen idistö, teettänyt itse, mutta huopatöppäset. Näinhän se on. Että tämmöistä. Ei siinä mitään. No niin, ei mitään. Ja keisari tulee kohta tarttiin tässä. Selvä. Onnea tästä. Kato vermin kunikuraveja. Näinhän se on. Hienot kengät sulla. Eikö ookki? On. Ja lämpimät. Niin. Miksei sulla ole tämmösiä? On, mulla on, niin onhan mullakin tommoset, mulla on siniset. No miksei sulla ole jalas? Mutta eikö oikeet reinut, eikö se ole ruskeet? Oikeet reinut. No joo, vissiin. No, mä tykkään vaaleanpunaisesta. Joo, se huomaa. Aijaa. Mitä muuta kuuluu? Ihan hyvää. Ihan hyvää. Onko se sama poikakaveri kuin sulla viimeksi, kun mä kysyin? Ootko sä vaihtanut sielläkin? Mistäs me silloin puhuttiin? Kuka se oli? Ei mennyt ihan putkeen. Martti oli Seinäjoella. Jaha. Oli vähän heikompi reissu. Joo. Mä ajattelin, että tulee vähän kilometrejä. Onneksi ei ollut kuin 420. Niin kuin tännekin. Sen verran kuin tänne matkaa. Niin on. Ei se nyt ole paljon mitään. Ei. Mutta miehet vaihtui välillä. Niin. Ei tarvitse tuota... Mitäs tää teki Crystal Face? 3. se oli tuoksenhoidoksi ihan hyvä. No mitäs sitten niin finaalissahan, eikö mikäs... Nyt Leisi on siellä. Niin. Meillä on lähes kaikki hevoset on jo vähän kähähelleet ja ei usannut vielä pois, että kun ei selvästi sairas ole. Ihmettautia, kun vähän kähähtelee, että pulssit on melkein matalemmat kuin normaalisti ja eivät puhalla yhtä. Että oliko sitten, että niissä on ollut pitämään aikaa, jotta että se vain se tulee räkää sieltä? Kyllä. Tämä on niin ihmeellinen laji. Niin on, tästä ei koskaan tiedä. Sinä muuten kun joka asiassa, niin eikö muuten kasvattaja ruunu ihan perseestä nyt kun Turussa melkein kaikille, että meitä kahtoi. Mutta olisi niin kuin Jyväskylä olisi niin kuin kaikille inhimillisempi edes välillä. Niin. Ja esimerkiksi Kuopiosteeksi päivähän olisi hyvä päivä ajaa 3-vuotiaille alkuerä. No, kyllä. Tulee etelän miehet sinne ja... Eli siitä on nyt muutama vuosi, kun niitähän ajettiin Jyväskylässä oli, aikaisemmin. Jopa Joensuussa oli yksi niin. Ja ihan tuli lähdet niin kuin muuallekin. Joo, kyllä. Ja nyt on sitten Turku ja Seinäjoki, kun... Niin, ja ei tajat Seinäjoellekaan hyvin monta lähtöä niin, olla. Niin. Kyllä. Meillekin on tuo ilmoitettu ensi viikolle väliin eri ja sitten jos pääsisi, niin sitten viikon päästä finaali, mutta kyllä pitää hyvin tarkkaan miettiä se asia, kun katsoo tämänkin päivän tartin. Niin... Okei. On se näin tähän vuoden aikaa, niin On se vähän erilaisia nyt lähteä. Yli 600 tulee sinnekin. Joo, kyllä. Se on just näin kuin sä sanoit. Säiskarataan on ja sitten kun kuoleman paikalle jää, niin ei se paljon ilahuta. Ei. Se on näin. Viedään asiaa eteenpäin. Mm. Toivotaan turjaa. Se on kuitenkin, mistä tuntuu se vähän karsii ilmoittamisia tosiaan, jos on. Se on niin korkea kynnys tosiaankin Turkuun lähtee jo. Joo. Talvella on ikävät kelit ja kesällä ei kerki, kun on peltohommat ja muut. Niin. Näin on. Hyvä kilpailuhan se muuten on. Paras kilpailu, kun sopii monena vuonna osallistua. Ja sitten on tosiaan alakuiri, että jos yhtenä päivänä on kippeä, niin ei niin, kaikki niin, me hukkaan. Ei me kaikki hukkaan, se on just tosi. Se on kyllä näin. Kyllä. Etkä ole vielä oppinut talvikilille pukeutumaan? Ei opi koskaan. Onneksi olkoon. Aika rauhallisesti otitte. Joo, mitä sitä hetkyillä. Niin. Rauhallisesti, niin kuin töissä oltaisiin. Ei sillä ole mitään vaaraa missä vaiheessa. Ei. Matka on niin lyhyt. Ette tuulettanut yhtään? Ei, mä oon niin tottunut niin HLL:iin, että mä en uskalla tuulettaa niin kuin kotona. Tätä voi kyllä hyvin tulla. Teki hyvän juoksu. Se on rauhoittunut ihan yllättävästi. Joo, se sopii Arttelun hyvin. Kyllä, ei voi muuta sanoa. Nyt, se oli niinku ihan, ei siinä tullut oikein kilvan ajookaan, kun ei kukaan tullut edes liki. No se tuli se, mikä se oli, mutta se laukkasi. Niin joo. Olisi saattanut tulla. Joo, no, siitä olisi voinut tulla. Joo. Ei mitään, hirveästi on. Kiitos.
Kannatti lähteä aina tänne saakka, eikö kannattanut? Joo, joo. Oli mukava lähteä kyllä, että tämän hevosen perässä on kiva lähteä. Mutta lähti tosi hyvin tartista. Eikö se ollut nelosrataa? Oli, mutta se lähti kyllä niin, ja kato ryntäsi ihan sillä, että ei se ollut yhtään hallinnassa, mutta onneksi se lähti ravia. Ja sitten kun se lai heti pienen niin kuin edun niihin muihin, niin se rauhoittui tiedäksi sitten, joo, kun asetti vähän joo. taakse. Kyllä. Sittenhän ei ollut kyllä mitään hätää missään vaiheessa. Ei ollut. Kukas oli, kun tuli tuonne takasuoran loppuun, kun laukkasi sitten sitä takaa? Ei, se oli niin Okkolini Teemulla se. Jaha, okei. Okay. Rata on pirun hyvä nyt. No on niin hyvä juosta. Helppo kehua, kun on voittanut just lähellä. Joo, just sen takia. Muuten pärrättää sen kirjoittaa. Joo, onnea. Mikä sun nimes on? Olli-Pekka. Käykö sä paljon raveissa? Joo. Käyt vai? Onko sä täältä päin kotosi Kouvolasta? Eh. Mistäs päin? Lappeenrannasta. Lappeenrannasta. No kuka sulla on suosikki kuskeja ja suosikki valmentaja? Tapsa. Onko? Jaa. Onko sä käynyt Tapsaa katsomassa, horjastamassa? Joskus. Okei. No, mitäs tänään? Mikä sun on suosikki hevosessa? Si. Mikä? Si. Onko? Mitäs muuta? Kylmäverisistä. Kylmäveri. Tunneeko sä Isosen Mattia? Joo. Se on siellä teidän kulmilta, eikö ookki? Joo. Saagas on tänään tartissa. Eikö ookki? Vai onko mä lukenut niin väärin? No, vai sillai? No, ketäs muita? On sulla jotain muitakin kuskeja, kenestä tykkäät, joka osaa ajaa? Vai osaako ne kaikki ajaa? En tii. Eikö? Torvisen pojat, onko niistä mihinkään? En tii. Selvä. Okei, no niin, katsotaan. Joko se tuli se uusi ruotsihevonen? Ogrenilta se? Joo, Sanpi. Onko se niin kuin... Onko se nyt 3? Joo. 4-vuotiaana, eli se saa ensi vuonna sitten, se juoksee omilla rahoillaan ensi vuonna, eikö se juoksekin? Se, mitä se on tienannut. Joo, mun mielestä kun kymppi olisi täällä pakkostarttisumma, niin sehän on... Silloin enemmän rahaa. Kympin tienannut, sillä on joku toista. Minkä tyyppinen hevonen se on? Onko sä tutkinut sitä? Oletko sä sitä vähän kattunut? Mä sillä kerran pari kertaa ajettuna. Se tuli viikko sitten perjantaina. Onko se pärjännyt Ruotsissa? Ei. Eikö? Tai on se mennyt siis 13 mailiin ja 13.7 täyden matka, mutta ei se ole riittänyt niissä avoimissa 3-vuotiaissa lähdössä. No niin, puhutteko sä tämän opistajan kanssa kukaan koskaan mitään? Miestä jalla laitettu. Jaa. Ei ole kysely Madridia kotiin päin. Ei. Mutta on kyllä semmoinen omistaja, että ei varmaan, ei se semmoista teekään. Kun tehän sitä hevosen olette tehnyt, niin eihän se sillä lailla tietenkään tee. Ei, mä tiedä. Kyllä se on syntynyt hevoseksi. Ei. Siellä se olisi, kuule, saisi silloin tällöin rahaa Ruotsissa. Se on ihan mielenkiintoinen, että katsotaan sitä vähän ensi viikolla Linikalla läpi, että siinä oli jotain vähän tietoa, että siellä olisi hengityksen kanssa ollut jotain pieniä ongelmia, että toivotaan nyt, että ei siellä olisi mitään pahempaa sitten, mutta tehdään siellä se kurkkuajotähystys tuossa Tampereella ensi viikolla. Ehdottelikö se, tuliko mitään muita? Ei ainakaan toistaiseksi ole tullut. Että... Jaa, selvä. Olisihan täällä avoimen sarjahevoiselle tarjonta. Mutta onko siellä semmoisia, joka... On niitä mun mielestä toistakymmentä. Sinun täytyy katsoa. Eikö ne Magic Tonightia siellä kohtaa? No sehän joutaisi tänne tulla. Sehän joutaisi, kun ei se ole voittanut elitlopetin jälkeen vissiin lähtöä vielä. Tänäänkin, eikö? Tänään se on yksi suosikeista kyllä. Että. Kyllä sillä on mun mielestä niitä toista miljoonaa euroa, tai kruunua tiennyt. On niitä varmaan, kyllä. Kyllä mä kerron vähän vihjettä annoin, että täällä olisi tilaa. Niin, taso ei olisi ihan valtavaa. Mitkä menisi hokeilla tietenkin, että sehän on siinä nyt ehtoa. Selvä. Nyt katsotaan nyt. Kumpi niistä voitti? Pakadi Räs. Pakadi Räs. No, sama se on, kummalla se tulee se voitto. Ei ole mitään. Kun vaan voitto tulee. Ja mieluummin kaksoisvoitto. Eikä mitään ihan kevyemmän kautta mennyt. Eikö se ollut keularinnalla pitkään ja sitten tuolla puristi keulaa, pistää ne maaliin? Hienostihan se meni. Vaikka meni näin. Miten niin stressaantunut? Monta passia sulla tarvitsi? Yksi, mutta 6 on muka. Aamulla on lähdetty 8 aikaa ruveta pakkaa niitä. No mä lähdin jo ennen. Mitä,
myöhään lähdet. Mikäs sun passi sinusta sitten on? Selena Luna. Niin sen takia sä oot ekstra hermostunut sen takia, niinkö? No totta kai se jännittää aina. Ootko sä kehällä tukkoinen luonnostaa? Oon varmaa, vähän ainakin. Ainakin pidemmäksi tulee, niin se vähän taipuu. No niin, joo. Suvun ainut kikkarapää. Niin. Jaha. Mites tähän saakka on mennyt? Juu, hyviä on mennyt, kun Kismain Turku voitti. Kismain Turku voitti, joo. Ja Kompatto Laini oli vissi viides. Jaha, okei. Okay. Ihan hyvä alku. Mikäs tää on? Onks tää se niinku Ollilla Rennis? Ei. Mikäs se on tuo Ollilla? On ollut Ekstö Ollilla. Niin eikö se ollut? No, niin kuin mä ajattelin. Niin. Pärjääkö tuu Stefanin kanssa tallissa? Pärjää. Kun ei joudu samaan talliin. Niin, ei. Kyllä me tullaan ihan hyvin. Mutta eikö se ole niin, että tyttöjä paljon samalla työpaikalla, niin se on aina pikkusen kränää? No. Kerro nyt. Se on? Niin, no en mä tiedä. Se olisi aina... Kyllä semmoinen olisi helpoin, kun kaikilla olisi omat niin kuin käytävät. Niin. Se olisi niin kuin... Tulee sanomista. Niin, en mä nyt tiedä sanomista, mutta aina siinä ollaan vähän niin kuin toistemme edessä. No. Mitäs Harri on työnantajana? Harrihan on ihan mainio. Ei kookki? Oo. Hyvä mies. Tuota, hermostuuko se teille koskaan? No välillä, mutta sitten on syystä. On syystä, niin. Etteihän syyttä. Ei. Sitten mieltä mäkin on. Joo. Pitäisikin sun kerran päivässä pikkuisen antaa kyytiä. Ei, kyllä me huomataan sitten, kun sillä on huono päivä, niin sitten... Jolla olette hissukseen. Niin, niin sitten. Eihän niitä kovin usein ole. Ei ole. Vai sillä lailla. Kenes passi? Ei se ole sun passi, Merit. Ei, se on ton Kati Särki. Oletteko tyytyväisiä Koivussa Tamman kanssa? Kyllä, kyllä, todella tyytyväisiä. Se menee hyvin? Menee. Eli tämän nimi on toi Lunaks, mä sitä sanon. Selene. Joo. Selen Lyn. Käykö aina katsomaan startti? Mahdollista vaan. Elikä, kuinka usein? No sanotaan, että 90. Ihan totta. Joo. Pääasiassa on ollut Teivossa, Vermossa. Mitä sitten, kun ei meekään hyvin, niin minkälainen sä sitten oot? Et puhu kellekään mitään? En puhu kellekään mitään ja ilta menee siinä, mutta sitten seuraavana aamuna, että hitto soikoo, koska se on seuraavat ravit. Niin, sitten se on mennyt niinku ohi. Se että... menee yön aikana ohi. Mitäs Harrin kanssa, kun puhutte tarttien jälkeen, silloin kun se on voittanut ja mennyt hyvin, niin minkälaista se silloin on? Minulla Harri silloin on? No Harri tulee aina tuommoinen sähköpostiviestikommentti, että jos nähdään tai ei, kun hänellä on lähtöjä ja joo, jos mä oon lähtenyt joo. Ja näin. Se on todella hyvä asia, että kun mä en ole niin tämän alan ammattilainen, niin hänellä tulee tosi semmoinen ammattilaisen selostus aina, että mikä meni hyvin ja mikä meni huonosti. Ja no mitä sitten, kun on mennyt huonosti, niin onko semmoinen, jääkö semmoinen selittelyn kuva, kun Harri antaa sen ei, ei, se on aina niin kuin selvä peli, että ei ole koskaan tullut mieleen, että kunhan nyt jotain selitellään. Kyllä, siinä on aina, niin kuin, ainakin mun mielestä aina hyvä, niin kuin, että hyvä pointti, että minkä takia on mennyt huonosti ja mitä tehdään seuraavalla kerralla, yritetään paremmin eri tavalla tehdä ja sitten tulee aina lopuksi semmoinen, että joo, tästä lähdetään seuraaviin kisoihin. No että aina semmoinen noste. Minkälainen sä sitten oot, kun se voittaa? Minkälainen, kun tämä voittaa tämä tamma, niin minkälainen sä sitten oot? Minäkö? Niin. No Turussa viimeksi... Niin päräilät Harri Kaulaa. Juu, ja... tietenkin, jos on lähellä tai Olli, että Olli on nyt ajanut. Ja sitten viimeksi, kun voitti, niin sitten tuli itku ja mä olin siellä laidan takana. Se on oikein. Mä oon niin iloinen ja onnellinen hevosen puolesta ja ohjastajan ja valmentajien ja hoitajien ja kaikkien puolesta. Okay, että okay. Että kun hänellä menee hyvin. Että. Selvä. Toivotaan, nyt menee hyvin tänään. Sitä aina toivotaan. Stefanin kanssa pärjää. Joo, kyllä. Erinomaisen hyvin. Niin. Onko ollut aikaisemmin näissä mukana? Oon ollut jo. Onko tänä vuonna ensimmäinen kerta? Toinen kerta nyt. Ei kolmas kerta nyt. No milloin ne kaksi ekaa meni? No siis Lahdessa ja torstaina vähän tössin kaiken näköisesti, että siinä oli korven siihen shotbunkeriin oli peli, mutta
oli Veenalossa oli kaksi hevosta, oli 1.15 ja en pelannut sitä paria, antoi 40 kertaa. Ei, ihan totta. Näin se on. Eli kyllä pelaaminenkin se on taito, joo, se on taito, joo, se on, nimenomaan se on just sitä. Että... No mitäs tänään? No ei tänään, nyt äsken pelasin justiin tätä voittajaa, mikä voitti pystyy, mutta ei tuommoista paria ymmärtänyt ottaa kiinni. Okei, okei. Eli tästä mennään sitten finaaleihin. Muutama paras, vai en mä oikein niin, tiedä? Kaksi menee. Kaksi menee, niin. Okei. Okay. Se pitäisi olla helppoa, niin kuin tiedät, Kari. Mitä se ideoita vie tälle päivälle? No tämä tulee vasta huomenna ulos, niin tätä ei kukaan pysty täyttää. Niin, tämä tulee huomenna ulos. Niin oikeastaan mitään huippuideaa ei ole. Kyllä tämä Elenkoorea meinaan pelata. Että toi Kymmenlaakso ja finaaliin Vorssia meinaa pelaa, kun se voittaa sen lähden. No totta kai se voittaa sen lähden. No eikä voita. No totta kai se voittaa. Eikä voita. Kyllä täytyy olla parempia ideoita. Ei siis kyllä. Hevonen, mikä pääsee tuosta paalulta liikkeelle ja ei nyt tätä lähtöä voi hävitä. No kyllähän toi maa saatsi niistä ohjelmaa. Ei no, todella. Siis se on kaksi kertaa ollut ihan vaisu, vaikka on voittanut. Voittaa. Niin, nyt se on parempi. Ei. No mitäs sitten Suivikas, kun voittaa? No Suivikas voittaa, joo. Haluatko sä jotain muita vihjeitä? Me voitaisiin antaa jotain vihjeitä. Jos teillä on hyviä näitä katsulla, niin... Ei vaiskaan. Niinkö oot sitä mieltä? No se onkin mukava muistaa sitten toi. Oliko toi Mika Hevonen niin hyvä tuossa karsinnassa? Olihan siis, kun sä voit ihan ajamatta. Ihan siis tyylipuhdas. Ei ollut mitään niinku... Jos hevosella jää tavallaan kaikki sisälle ja menee 16 täyden voltin, niin miten tuolta 20 voi tulla? Nyt on niin hyvä hevonen. No niin paljonko tässä on, paljonko te saatte satsata? Mikä teillä on se alkuraha? Se alkuraha 200 euroa. Okei. Okay. Sitä ei saa ihan, kuinka vaan pelata? Ei, no siis nyt pitäisi pelaa niin, että sinne saa jotain sinne kassaankin. Nyt on 2x60 lyöty hutin ja kertaalle voidaan vielä lyödä, jos lyödään tuohon Elenkooreen. Niin. Ja jos ei, niin se on loppu sitten? Se on, 200, se on silleen siinä. Sitä ei pysty ostamaan lisää? Ei, tässä ei pysty ottaa mitään baineja. Selvä. No niin, ei mitään. Toivotaan, että Mika voittaa sen lähdön. Joo, Mika voittaa sen lähdön. Selvä, okei. Okay. Hyvä. Kiitos. Olli, mistä se tuli oikein? Jostain neljännen sisältä. Kun eihän sitä niinku missään vaiheessa, aika viimeisessä, kun tästä ei näin loppusuoraan, mutta niin, no näitkö sä sen, että se tulee sieltä? No kyllä mä niinku arvelin, että sisältä ulkoa tulee, mutta eihän täältä mitään näin. Niin. Mennäänkö sitten vasta, kun oli maalissa, niin sitten vasta, niinku, että se sitä lähde voittaa. Onko se on näin hyvä? On se näin hyvä, mutta ette ole seurannut, kato, mitä juoksuja on ollut. Että ne on mennyt, kato, että ei ole saanut tilaa liian myöhään viimeksi ja kuolemaan paikalle ja pussihin. Joo. No mutta nyt se tuli oikeaan paikkaan sitten se voitto. Niin tuli. Sunnuntaamuun soitettiin, että se pääseekin, kato, kun se jäi karsinnassa neljänneksi. Niin. Mä olin nukkumassa vielä ja mä vastasin, että tulee näin mielelläni. Joo, okei. Okay. No kyllä kannatti. Kannatti. Onne paljon. Kiitos. Toivottavasti nyt voitti. No ei. Älä ne vaan sanne, ettei se voittanut. No kai se nyt voitti. Eikö Fredille sopinut niin hokkakengät? Ei sille kyllä oikein käy. Se viime talvena kai ei edes yritetty ajaa, mutta oli se vielä huonommin kuin sopin, mitä ajattelin. Mä niin. Jonkinlaisen esityksen tekee hokkikengässäkin. Mutta oli aika paljon tiputti tasoa kyllä. Nyt. Joo, oli kyllä ihan erilainen. Joo. Kuin se saattoi muuten voittaa? No tulihan se yllätyksenä. Eikö se mukaan sulle tullut yllätyksenä? Älä yritä. Tuli se sillä yllätyksenä, mutta ei... No tulihan se. Kun sen tiesi, että se on nyt terveempi, niin sillä ei tietää. Ja tekihän se silloin Teivosta Auoltakin niin äälettömän hyvän suorituksen. Jos ootte jo unohtanut sen. Niin, ollaan. Nyt keulan rinnalla. Noin, ei se oikeastaan sitä haittaa hirveästi. Se oli noin rauhallinen, kun ei se pullannut. Niin, nyt se oli jo rauhallinen. En tiedä minkä takia. Mitä sä oot sen asian hyväksi tehnyt? Pesit vehkeitä? Vai onko sä pistänyt sen valjaisiinkin? Joo, mä sen pistän. Kyllä mä käyn siellä kerran viikkoon. Jotain on tehtävä. Ei jotain on tehtävä. Se on kaikki mitä teen. Niin. Selvä. Mitäs teidän muille hevosille kuuluu? Mikäs sen nimi on se varsa, mikä voitti? Ai Tomake. Niin. No, se ilmoitetaan ensi lauantaille. Kyvyt esiin lähtöä, se on vähän. Onko sä päättänyt sen niin, että se ilmoitetaan sinne? No mä oon kuullut, että se on päätetty. Sitten sä oot se päättänyt. En mä tiedä. Se on niin jotenkin hätäinen ja kaikki. En tiedä. Niin. Onko lisää hommattu mitään? Ei, eikä hommata. No.
Kyllä tuntia liikaa. Hyviä hevosia saa olla, kun näin hyvin menee. Niin, no joo, kyllä. Mäkin muistan silloin, kun tämä pakadirassi, kun tuota, niin sen järjestetään ruvesi ostamaan, että ei sillä, ei sillä tee mitään. Niin, no mä muistan sun kommentit kyllä. Että se on niin kahjo, kyllä, että sitä se on niin kuuma, että se on niin vaikea tapaus. Joo, mutta se on rauhoittunut nyt. Ja hyvinhän se on mennyt joo. Koko ajan. On ihan makea. Me seurataan tässä sun kanssa. No niin, ei kun seurataan vaan. Eikö se pystynyt keulan pitämään pystyä? Kyllä, aika helposti näköjään pystyy. Että... No siitäkö se on parhaimmillaan? Siitä se on kaikista parhaimmillaan kyllä. Että tuot... Mutta. Mitä mutta? Vähän oli kelit viikolla kovat, ei oikein päästy silleen viimeistelemään kuin olisi halunnut, että katsotaan miten henki juoksee loppusuoralla. Että... Joo, kyllä. Mistä se tuli? Josta se tuli? Ei se tuli, niin ette tekään tiedä, missä se oli. Jaa, se kammonista ulkoa ja sitten sieltä... Mutta eihän tästä mitään näe. Ei näe. No ei, mutta neljättä rataa se sitten tuli niin. Ja tuli kuitenkin. Niin, että late lausunnoista, ettei te muusta sitä tiennyt, että sehän ei, tuli. Ei, vai mitä? Ei ois tiennyt. Ui. Hienoa. Kamala. Mitä kamalaa? Ui. Jännitti niin kovasti. Mä puhuin kasvattajan kanssa äsken. Joo. Ja sä sanoitte 3-vuotiaana, että vasta hommasitte tähän, niinkö? Joo, kyllä. Pikkuveli ostettiin ensin. No, mikä siitä tuli? No, se on kakkonen vasta. No, miltä se tuli? No. Mutta ostitte tämän pikkuveljen ensin. Kyllä, joo, samasta emästä. No, mitä tässä kiinnosti sitten? No, Markus sai sen samalla siinä myytyä. Niin, että täällä olisi tämmöinen yksi ruuna täällä, että mitään muuta vikkaa kuin irtopalat. Että... Jaa, nyt se ei ole iso vika hevonissa. Ei, ne leikattiin heti. Jaha, te leikkautit. Joo, kyllä. No niin missä vaiheessa sitten näytti, kun Markus sanoi, että hän oli 24 ja 2-vuotiaana. Mutta sitten, että se niin kuin, mitäs sä sanokaa? Eikö se kehittynyt tarpeen, vai mikä siinä sitten oli? En mä tiedä oikein, siis se on vähän semmoinen kuuma herkkä pikkuukko. Sen Jaha. Kanssa pitää olla vähän silleen taidon. No missä vaiheessa huomasit, että tämä onkin juoksija? No, että tästä onkin parempi, mitä, se pikkuveli, mitä sitä pikkuvelistä koskaan no, tulee. No siitä ei tiedä vielä sitä pikkuvelistä. Mikä isä sillä on? Inspiration Ride. Jaha. Jaha. Hyvinhän tämä mennyt on. Onhan se mennyt. Se on vaan tahtonut aina olla niinku tuo kakkonen. No jee, no silloinhan joo. Voitti neljännen kerran eläissä. No joo. Ensimmäistä tarttista. Oh, joo, hyvinhän se on mennyt kyllä. Joo. Todella hyvin. Siihen nähden tämmöiseksi pieniksi mihiksi. Mistä päin Kuopio? Missä päin reenat näitä? Nilsiässä, eihän se Kuopiossa ole. Se no on siis, se onhan se Kuopio, mutta se on Nilsiä. Joo, Nilsiä ja Rautavaaran rajalla siellä. Onko Kuopio on liitetty Nilsiään? On. Joo. Vai sillä lailla? Joo. Siellä ollaan. Jumalan selän takana. Vähän. Joo. No, oliko se yllätys, että se voitti? No en mä nyt tiedä, oliko se nyt yllätyskään, mutta kyllä me nyt odotettiin siltä, että se oli kuitenkin aika hyvä siellä Seinäjoella viime viikon lauantaina. Että bussihan se siellä jäi, mutta tulihan se sitä loppua sitten, kun se kiritilat. Niin, joo. Niin. Että se oli toisaalta, niin kun se Seinäjoen tartti, niin se oli varmaan tälle aika hyvä, että paljon, sille jäi paljon hevosia. Meillä on 7. Mitäs muita, jotka tarttaa? Donit Weissi. Aha, mitäs ne muut on? Sitten on tää kakkonen ja sitten on ykkönen. Ja... Jaa, siellä on... Siitä on Stamma ja sen tämän kesäinen varsa. Ja... Okay. Selvä. Mm. Kasvattaja oli kyllä tyytyväinen, että sanot, pääsi hyvään paikkaan. Ja... Joo. On mukava, kun, kun on kasvatti vaikka se, että hän niin usko tähän kyllä hevoseen. Joo, että... kyllä se Markus on aina uskonut. Yleensä ne lähtee silloin, kun niihin ei uskota. Joo, mutta tämäkin on ehkä semmoinen pienen tallihevonen, että... Mikä se ero niissä on? Iso ja pienen no en mä tiedä, siis se on ehkä semmoinen, niin kun, se on semmoinen herkkis, niin ehkä se sitten sopeutuu vähän, on rauhallisempaa niin sanotusti. Selvä. Mm. Hyvä reissu oli. Oli. Eikä kotiin pitkä matka edes. No ei ole kuin 400. Mutta se ihmeisesti lyhenee, kun voittaa lähöä. Se lyhenee puolella. Niin on, ja paljon mukavampi pysähtyä syömäänkin, kun hevonen on voittanut. No. Kun häviää, niin se menee kotiin aika äkkiä. No suoraan, äkkiä. Joo, niin siinä yleensäkin käy. Kyllä, no samanlaista se siis on joka paikassa. Joo, näin se on. Ei muuta kuin hirmusti onnea. Ei. Oliko se yllätys sitten, että se oli tuonne? Me kuunnellaan tämä puhelu tässä samalla. Et äiskä lopetetaan, hei. Lopetetaan. No ei voi puhua. Se oli toinen kuitenkin joo. Vielä. Oli tosi hyvä. Se on hirveässä iskussa. Oh. No, kuitenkin keulan rinnallahan se oli koko matka. Niin oli. Ja kiellettiin ajamasta kuolemasta.
Niin, mutta se on Mikalle sama kuin sanoit, että ajaa siihen. Niin, hyvä oli kyllä, ei voi moittaa. Hirvu iskussa. No Seppo meni hevosen kanssa tietysti. Joo, kato, ei se luota muuhun. Näetkö sä, että se oli toinen? Kuulin, että oli kolmas. Mut toinen se oli. Tosi hyvä, kuntoutuu. Ei kuollukin. Kuntoutuu, pitkä jalka ajaa hyvin. Niin vaikka sanoit, että ei keula rinnalle. Joo, sanoin, että ei kuolemasta, mutta se oli hienosti ajettu. Joo, hienosti oli ajettu. Mitä? Temppu oli kahdesta kertaa tänne vuonna. Joo, talvia ajetaan kilpaa ja kokeillaan näitä. No kyllä varmaan. Oliko Temppu täällä? Missä? Hyvä homma on tää paljon. Kiitoksia. Joka kävelee, ei toi Temppu ole. Temppu on se nyt pitkä laiha mies. Niin oli ennen. Niin kauan se oli sulla töissä, kun oli hoikka. Oliko toi kuka Temppu tossa noin? Eikä ole. Tuo on joku vanha mies, mikä toimii. Kui? Kaksi kolmosta. Niin sä ajoit tuolla Maninkan hevosella, olit kolmas. Se oli joo. Mikä se nimi on? Fierisitti. Niin, Fierisittikin kauhean juoksi. Se oli hyvä. Se miksi se niin hyvä? Onko sä äänyt sulla aikaisemmin? Ei, tää oli eka kerta. Olen aina nähnyt välillä, kun se on yllätellyt niin. Ja tullut hyvin sieltä. Nyt tulee talviin, tulee sen. Talvi tulee, tulee sen kelit. Ja se oli oikein hyvä, että siinä vähän laskeskeli sitä lähtöä, kun olisi päässyt Madridin takaa ajaa, niin olisi vaikka kirkastanut mitään. Mikä se Lordin nimi nyt on? Luxorius Lordi, niin se oli keulasta oli kolmas. Et se oli vikaa kurvissa vielä hyvän tuntun, että piti vähän passailla, että takana oli voimissa olevia hevosia, mutta ei vaan sitten loppusuoralla niin, ollut niin, ihan se olikin niin, että sä ajoit vääriä hevosia vastaan. Olisi pitänyt ajaa niin ennen vanhaa niin, eteenpäin. Miten sitä ruveta taiteilleen turhaan? Aloin kikkailleen. Niin. Mutta ei, se oli pikkasen, sillä se on tosi hyvä se hevonen, kun ajaa ilman kenkiä, mutta sillä oli nyt pitkät hokit ja olisiko se vähän vaikuttanut. No mitäs sitten Massa? Massa Artsi oli ihan ok tuossa, kun lämmitti. Millainen se oli siinä? Se voitti sen karsin, mutta oliko se hyvä siihen? No se ei ehkä ole nyt syksyllä ollut enää niin hyvä, mitä se oli siinä kesällä tuo hevonen, niin, että pitkä kausi takana. Ja ettei se pitää selvää, varmasti, että varmasti se porukkaa kiertää tänään. Ei, kyllä juoksu pitää saada meidän. Joo, hyväkin, että katsotaan nyt sitten minkälaista se vauhti menee, mutta loppuun koitetaan satsata, että katsotaan. Joo, sitten. Mutta selvä. Niin, hei Henk, tänne. Aina mukava kuulla sun reipas nuorekas äänes. No niin, ei muuta kantaahan tullut. Pertta Minore. Eikö se ollut vähän niin kuin tehty sille tää juoksi? No oli joo, ja kyllä minä ainakin vähän pettynyt olen tuohon. Sain sopivasti keulat ja yhtään se jäänyt painamaan ja tosi rauhassa sain, niin omasta mielestäni tuntui niin helpolta. No koska se oli lyöty? Koska no viimeisessä kurvissa rupesi, että minä ajattelin, kun mulla oli ihan, niin tuntui, että on ihan ajamaton hevonen. Vähän suoraan alussa kokeilin, että lähdetäänkö, mutta se ei lähtenyt sitten, ei vein korvat eikä mitään, että se jäi ihan siihen. Se ei tainnut saada rahaa kais. Joo, ne tuli niin sieltä leveästi kyllä kaikki. Joo, tuli kyllä kaikki ohi sitten. En tiedä, että mikä, kun se on normaalisti tullut terävänkin, mutta niin ajattelin, että se on niin hyvä merkki, kun se oli koko ajan niin rauhallinen. Valmentaja sanoi vaan, että viimeisellä tie vähän huonolle, että saattaa olla tukkonen. Niin, se voi olla, että on tukkonen ollut sitten. Mä ajattelin, että noin sopivasti ajatussa maililla, niin se normaalisti olisi ollut pitänyt olla vähän parempi. Mitä sulle muuta kuuluu? Ihan hyvä. Tässä vaan raviurheilua ja touhutaan ja vähän kengitetään. Että kaikki ihan normaali hyvin. Sitten sulla on vielä toi Pauli hevonen. Tähän toivomus. Joo, se on 12 lähdössä. Se oli jännä. Se oli viimeksi. Niin se ei sanonut niin sillä, että seinä ei ole niin mitään otetta. Että Holopan joutui aukset tosi kovaa keulaa ja sitten vauhti tippui varmaan vain välipuolella, oli jotain 30 pintaa, niin me ei päässyt siihen rinnalle oikein ollenkaan. Joo. Et se oli kyllä tosi nuhtei siellä, mutta Paulikin sanoi, että ei siinä mitään löytynyt ja verikokeet otti. Niin. Ja tänään vielä se tulee vielä kysymysmerkki, että sillä aina ajettu ilman takakenkiä, niin se on niissä, niin onkin, joo, nyt joutuu ajaa kengät jalassa. Että, mutta onneksi on takarvin paikka. Niin on, ei tarvitse niin hötkyillä. Joo. Mutta sen kortin varassa nyt tämä menestys on sitten enää. No, tulee näitä uusia päiviä. Tulee, huomenna uusi päivä. Näin on. Joo. Selvä. Okei, kiitti. Ei mit. Mitä kerroit? Ei mitään. Oletaan uusintana tää. Mä laitan joku viestiä sulle sitten. No voin mä itse asiassa sanoa tässä ihan ääneen. No. Mulla on siis tää hevonen, tää 12 Leblixten. Niin. Se on nyt käyty 5-4-vuotias vielä. Mä oon 24 kertaa ilmoittanut sen starttiin. Se on lähtenyt 6 kertaa radalta 12, 5 kertaa radalta 11 ja 4 kertaa radalta 8. Niin siitä voi sitten laskea, että mikä sillä on ollut. No on kyllä mahdottoman huono. Niin, sun pitää ilmoittaa volttitarttiin. No kun se ei oikein osaa voltata. Joo, no se on vähän huonompi sitten. Mm. Tai se on viime startissa oli voltissa, mutta se on vähän huono, semmoinen vaarallinen siinä. Niin, mutta sehän oli kakkonen voltista viimeksi. Siis se oli 24. Niin.
niin siellä oli 6 hevosta. Jos 6 arvotaan ja sain elosen, ei se ihan hirveän niin, hyvin. Ei sekään ihan putkeen mennyt. Joo. Niin. Joo, kyllä tässä näkyy tosissaan 12, 11, 11, 8 viimeiset radat. Tämä on 12. Mm. No, mutta kun me tavataan 2 vuoden päästä tässä uudestaan, niin nämä on tasottunut nämä. Niin, mutta tiedätkö, kun se on just se, että kun se hevonen on nuori ja se olisi hyvässä kunnossa ja se voisi pärjätä, mutta sitten kun se on... Ei, se jäi pärjää. Niin, mutta sitten kun se on 10-vuotias, niin siellä on niitä 1, 1, 2, 2, ei sitten enää lohduta. Ne tasottuu kyllä sitten pitkässä juoksussa. Ei muuta kuin ilmoittaa vaan uudestaan. No katsotaan. Kyllä mä tein siitä reklamaatio jo ylemmälle tasolle. Joo, selvä. Haastattelu katsotaan. Tää on eläinlääkäri. Tästä tulee meidän seuraavalle eläinlääkäri. Opiskeleksä nyt Suomessa? Virossa. Jaa, 3 vuotta. Ja erikoistut hevospuolelle niinkö? Luultavasti. Toivottavasti. Kuinka monta vuotta sä oot opiskellut? No nyt alkoi 3. syksyllä. Ja se kestää 6. Okei. Okay. No saa, mutta sitä opiskeluaikanahan, no kyllähän silloinkin voi jo erikoistua. Suomessa jollain tapaa ymmärtääkseni, mutta Virossa se vähän menee eri tavalla. Siellä pystyy vähän suuntautumaan ehkä hevosiin viimeisenä vuonna harjoittelun kautta, mutta ei pikkueläimiä. Onko sulla mitään mahdollisuutta vaihtaa, vaikka et sä ehkä haluakaan sieltä vaihtaa, mutta pääsisikö sä opiskelemaan Helsinkiin sieltä? En pääsisi. Ja ymmärtääkseni mitä meiltä on lähtenyt sinne, niin ei saa mitään kurssejakaan korvattua. Että kaikki pitää, pitää tehdä siellä. Okei. No mitä se kun melkein puolet on jo tehty, niin kyllähän se siinä menee loppuun. Tässä se menee loppuun asti. Se on erikoistuksen hevosiin sitten. Kyllä. Näillä näkymin. Mies eläinlääkärillä tarvitaan lisää. No niin kuulemma. Näin on. Se on näin. No, ei mitään muuta kuin juu. Siitä. Kyllä. Koitetaan. Valtteri on munka ollut tuolla ala-asteella asti samalla luokalla sun. Kilometrin, 500 metrin päässä meistä. Tää poika vai? Niin. Tonnikäisestä asti tunnin. Joo, no et sä lähtenyt Viroon opiskelemaan eläinlääkäriksi. Ei. Ei, kun siinä oli joku, oisko ollut 6. luokan jälkeen. Niin... Siinä rupesi tökkiä. Ei, kun Valtteri otti siihen, sanoi, että hän skarppaa nyt joo. Mut meikäläinen jatkoi siinä samaan saman linjalla vielä senkin jälkeen. Okei, no. Tiedätkö mitä me kuultiin tänään? Tiedätkö mitä me kuultiin tuon pukuhuoneessa? No. Sä olit kuulemma tunnustanut jollekin, sulla oli ollut heikko hetki jonkun lähdön jälkeen Vermossa. Sä olit tunnustanut, että sä olit ajanut joku, vähän ahtaasti joku eteen. No niin, ja siinä kävi. No olitko sä se tunnustanut mukaan? Totta kai. No sitten joku kysyi sieltä, kaaduiko sä kysyi joku sitten sen jälkeen? Et jos jäppä tunnusti sen, niin kyllä sun pakko oli kaatua. Kun se alkaa niin pehmenee, joka totta. Kuinka sä niin pehmeeksi menet? En minä ymmärrä katsotaan. Pidä nyt se linja, serrabieksi. No ei sitä enää jaksa katsotaan. Uristella. Joo, mitä siinä ollenkaan tapahtui, kun sä sen tunnustit? Vähän ahtoasti käänsit. Liian myöhään. Niin, mutta kun sä käännät niin monta kertaa, että sä niitä tunnusta silti. Ei, mä en ihan ihan. Mikä tässä oli niin erikoista, että sä tunnustit sen? No, kun se oli kaveri. Mitä sen enemmänkin tein vielä? Ei meitä ole kuin puhuttu sitten. Niin ei meitä enempää ole. Et sä siinä porukassa ole, sä pidät vaan, se on kyllä. Niin pidänkin. Mitä sanoo Kari? Ei mitään. Tää on jännää, tää on elämä. Katsotaan nyt, kuinka kauan on jännää. Niin. Onko tästä teitä enemmän? Kuinka paljon? On tässä. 150. Eikä oo, niin ei, paikalla ei oo. On. Onko? On. 15. 150. Mitä sä näet, kun mennään tuonne? Niin. Tää on se elämän suola, mitä mä toivoin aina. Toivotaan, ettei tule laukkaa ensimmäiseen kurviin, saa vähän pitempään jännätä. Niin. Mut se on pari kertaa onneksi harkannut tuolla ekaa kurvia. Mä muistan, kun tota niin, Marko ja nää aloin, kun Jussi oli sitä ostamassa. Ja olivat ostaneet se sieltä huutokaupasta, niin mä niinku vähän säälin, että kuinka te känimeriläiset ammano olette mennyt ostaa. Muistan hyvin, kun mä niinku, en mä muista sanoinko mä sitä suoraan, mutta mä ajattelin niin. Mutta oikein ne valitsi. Niin, ajattelen, nyt tämmönen, näin se on. Niin. Yksi suosikeista 10 laksua, pelkkiä ykkösiä taulussa. Et olihan se ehkä parempi valinta kuin joku muu. Mä voin kyllä kertoa, että... Tämä oli parempi valinta kuin melkein kuin kellään muulla siitä huutokaupasta. Eihän teitä jännitä yhtään? Ei. Ja mikä sä jännittäis? Me ollaan kato niin varmoja. niin. No joo, hei. Okay. Tähän tottuu. Ei siihen totuu. Toivotaan, että ei tule montaa uusintaa. Kaksi. Aja.
Lähtö on hyväksytty ja kaksi pahjankaa hyvin ottaa keulaa tuolta puolelle 7 ketlankiin, sitten 5 mensa ja 6 ja Pekka laskee. Mä luulen, että Pekka laskee. Keppin vaihtaa johtavan takaa heti toiselle radalle, kun mennään kurviin. Kolmantana 11 linnu Niisi. Mihin? Ulos vai? Pablo on kuudentena sisäradalla 4 Bam Hall Over. Raska Kressius ajaa. Seuraa toisella radalla 9 Nyt se on edessä sisällä. Edessä ulkona sitten 12 Merinpää, joka on perällä sisärataan pitkin. Kierros on täyttämässä ja se on täyttämässä numeron 6, Free Me jatkaa se johtopaikalla. 16,5 on 1000 metrin väliaika ja Free Me johdattaa joukon viimeiselle kierrokselle. Kaksi paljon Dream seuraa, kolme Elan Korjuutta on toista rataa pitkin lähemmäksi johtavaa. 10 Mark Archie toisessa ulkona, 11 Lilliisi. 100 matkaa maaliin, Free Me johtaa, Elan Kor toisena, Lilliisi tykittää aivan ulkoa, kamppailuun, kakkosijasta, voittaja on Pekka Korpi, Free Me! Weedes. Oletko sä tyytyväisiä? Kyllä. Sä oot vähän pettyneen näköinen. Moro. Hyvä. Hyvä oli. Häntä täytyy lohduttaa, kun hän oli vähän pettynyt. Ei, meillä on mitään häntä. Kyllä. Ei voi moitita. Ei voi. No kai pikkusen moititaan sentään. Se on semmoinen yleinen tapa, että jos on hävitty, niin aina moitetaan jotain. Ihan hyvä oli. Jäimme edes vuoreksi. Niin, ja kai se tänä vuonna vilaillaan kilpaa. En tiedä. Marko päättää varmaan sen. Niin. Mutta hyvin se on mennyt. Siis hyvinhän se nytkin meni. Niin, Tomi. Neljäs sisällä tuota ulos. Että kun tuli vähän, olisi päässyt niinku... Olisi pitänyt kolmas sisällä, sekin olisi ollut niin paljon parempi. Se oli vähän niinku liian kaukana. Hyvin se tuli kuitenkin. Joo, no, vaihtoehto kuoleman paikka tai niin, sisällä, niin. Että... Ja nuori hevonen, niin Markokin tietysti ajattelee, että on näitä lähtöjä vielä tämänkin jälkeen. Niin, on, kyllä. Kyllä. Kyllä tällä pärjää. Se on, kyllä. Ei, sitä ei epäile ollenkaan. Se on ihan juoksijan näköinen. Mun hevosista kyllä paras tällä. Onko? Tämä on kuule monen hevosista paras. Tämä on näin hyvä. Harvalla. Nyt on 4-1 peräkkäin. Niin. Onko Ravilikalin hevosta paras sanoa? Niin. Ja rahaa tuli nyt kiireessä. Jape vaatimaton. Mikä se Verma ykkönen oli just? Niin, sehän sai 3750 tästä tartista. No niin, soplas voittosumma. Niin. Kyllä. Ei huonosti. Oletteko te olleet ennen porukassa hevosissa mukana? Joo, mä oon siinä Tesantissa. Niin siinä mikä on... Siitä lähti, että tänne kattoon tätä osuuksia. No kuinka tässä sitten osuus on, jos on Tesantissa on No, niin... mä ajattelin, kun kaikki osti Kaustisen Raviliikavarsosta ja muista, niin mä ajattelin, että ostetaan joku outo, ostetaan Kouvolaan. Jaa, sillä lailla. Aivan vain heittämällä yhtäkkiä summissa. Niin, piti Pohjanmaalta lähteä tänne asti katsomaan. Niin. No mitäs, mitäs Tesantille kuuluu? En tiedä, se oli Rytkösellä, se oli kesä ja sitten niin se on hannullinen, mutta se oli pois Tampereelta tiistaa. Mä en tiedä mikä oli sitten. Se piti olla siinä Montes, mutta yritetään nyt vielä, jotta... Eihän se vielä ole kun... Se tulee 13, niin. Se on nyt 12. Niin, että... niin hänkään vanha vielä on. No. Sehän näytti siinä, että se rupeaa niinku, se oli niinku tuloillaan, se teki muutaman hyvän tartin. Oliko se sitten aikamallinen, että oliko se keväällä vai koska joo, se oli? Joo, se teki muutaman hyvän tartin, mutta ei sitten se viimeinen sata on, jotta... Joo. Ei enää oikein. En tiedä, se on paha. Silti kuulemma pulssit on tosi matalalle, että se ei niin kuin anna vain ulos. Joo, kyllä kyllä. Se on viisastunut, että ei enää. Mä en ole. Älkää kiusakko enää. Niin justiin. Hän on tilin tehnyt. Joo, kyllä, kyllä. Selvää. Mitäs nyt? Aina ei voi voittaa. Ei, nyt lähdetään murehtimaan jonnekin. Ei, minä murehitaan. No tiedä, pikkusen. Mitä sä oot tänään tehnyt? Yhden kerran mä näin, kun sä yritit kääntää hevosta takasuolla, kun muut meni. Mikä lähtö? No se oli joku joka ei mennyt ajosuuntaan. Se oli alkupääraveista. Niin, se oli toinen lähtö, joo. Joo. Mitäs nyt sitten, jos puhutaan tästä? Miksi tää on sulla reenissä ensinnäkin, Encore? Tää on Korhosen Heikin hevonen. Miksi tää teillä on? No sitä pitää Heikiltä kysyä.
No, tota, niin... Heikki lähetti sen, löi postimerkin perseeseen ja sanoi, että katsokaa. No, kyllä Heikki sitten sanoi jonkun syynkin, että ota sä tää, kun tää on tämmönen tai tämmönen, vai minkä takia? No joo, jotain tämmöistä. Olisi voinut lähettää joku muukin sieltä. Se on ollut teillä koko niin kevät saakka vai? Varmaan jostain huhtikuusta. No onko se, se on hirmu hyvä. Niin on. Kesken tekonen se vielä on, mutta no, hyvä se, niinku, se on. Koska se rupesi näyttää, että se on, se on niinku kyvykäs hevonen? Kyllä se on viime vuonna, kun mä ajoin sillä, minkä jonkun nuorten lähden vai minkä mä ajoin. Niin se oli hyvän tuntunut jo silloin, mutta se on pieniä vastoinkäymisiä ollut ja sen takia tää on vähän viivästynyt. Ja... Kai se tuli vähän niinku turvaa meille. Joo. Tää on hyvä teema. Eli mistä se... Niin no, samasta mästä kuin Katvolkki. Ja... Niin, niin. Vai niin. Mitäs muuta on tänään tapahtunut? Madridi oli toinen. Ja... Niin. Hokkikengät vai mitä muut? Oliko se joku muu syy? Liian pienet hokit oli. Oliko? Ei saanut pitoa vai? Ei saanut. Vai onko se vaan sellainen keksitty? Että ei, takasuoralla oli voimia vaikka kuinka. Mä ajattelin, että nyt mä ajan siihen pätkän vähän kovempaa, niin ei takajalat levisi niin kuin näin leveelle, eikä matka alkanut joutunut. Sitten mä ajoin vaan niin kuin tasaisesti maaliin. Ja joo, hyvä toinen silti. No, ei se mikään hyvä toinen ollut. Se oli karvas tappio. Hevonen, mikä nyt on ihan ylivoimainen ollut, niin... No se on tietysti siinä, jos siinä on jotain hyvää, niin samantali hevonen voitti, niin se ei tunnu niin karvalta ainakaan valmentajasta, mutta että jos olisi ollut vaan tämä hevonen tartissa Topillakin ja joku muun hevonen olisi voittanut, niin olisi puhuttu karvasta tappiosta. No, nyt oli hyvä kakkonen. En mä ehkä ihan no, kyllä se just näin. Allekirjoita, no, koska jo kolme tarttia sitten me suunniteltiin talvitaukoa, että sitten on vähän tässä jo venytelty. Joo. Mä oon vähän ihmetellytkin, että sillä on laajattu näin paljon kirjoittaa. No, no, joo. Nälkä kasvaa syödessä. Niin, varmaan tietysti, mutta tuskin sillä enää aitaa tällä ei, kyllä tämä oli viimeinen lähtö tälle vuodelle. Okei. Mitäs nyt sitten jatkossa? Ei mitään ihmeellistä. Ei, toi Suomen hevoslähtö vielä ajetaan ja sitten ruvetaan pakkaan autoon ja lähdetään kotiin. Mitäs huomenna on? Mikkelissä on päiväravit. Miksä? Joo. Joo, selvä. Lykkyä tykkää. Kiitos. Niin. Ben Gage. Jukka Torvinen. No, mikä meni vikaa, kun tuota... Ei mitään, Mika sotki meidän juoksua, ei mitään. Jukkahan tällä ajoi, eikä niin, mutta Jukka ajoi just niin kuin pitikin. Elikä? Sä annettiin ohjeet ajaa eteenpäin ja mies ajoi, se on just niin kuin pitikin. No, mutta mitä sitten tapahtui? Ei se päässyt kello rinnalle? Ei päässyt. Mutta olitte ajoon tyytyväisiä kuitenkin? No, Jukka ajoi just niin kuin pitää, ihan kympi ajosuoritus, ei voi moittia. Vaikka sitten hevonen... Olikin viimeinen, vai toiseksi viimeinen? Toiseksi viimeinen taas ollut. Joo, mutta tosiaan hevonen oli siellä kolmas ulkona, niin mä siinä sanoinkin Teemulle, että ajaa nyt Jukka eteenpäin, kun nyt vauhti hiljenee ja Jukka ajoi, että ei se päässyt siihen. Sai siihen. Se oli sitten taputeltu 500 metrin jälkeen. Joo. Ei voi mitään. Mutta te ette kääntänyt niinku takkia, että kuinka tuolla ajoit? Ei, kyllä se, mä olisin ajanut samalla lailla, mutta oli tosiaan yllätys, että ei siinä sitten ollut sitä paikkaa tarjolla, mutta ei voi mitään. Mitä sitten, kun Mika oli toiseksi viimeinen koulukki, joka vastasi keulon? Joo, ei kun Mika oli meidän eilen. Se oli kyllä Mikalta varmaan oikein, että se oli meitä ennen maalissa. Se oli varmaan ihan oikea ratkaisu. Että. Mutta te olitte kaksi viimeistä. Niin, ei. No, ei. Yksi, no joo, mutta sillä lailla. Joo. Mutta silleen niin ihan oikein Mikakin ajoi sitten. Millä tuossa niin kuin menee sitten ajatukset, kun tuossa lähdön aikana sitten, niin noituko, että kuin toi Forssi voi niin kuin vastata, vai mitä niin kuin sinä ajattelet? No kyllä, mä sitä taisin jollain nimityksellä sinä kutsua, mutta niin. Ei näillä voi mitään, tämä on kilpa ajoa, niin, ei mitään. Mä just, että sitä ajattelee niin, niin ilman muuta, että miksi se tuota vastaa? No juuri näin se on, mutta kaikkiaan pitäisi mennä aina niin kuin... Että itse ajattelee, mutta siellä on pari muutakin, jotka vähän suunnittelee. Tosi hyvä, että joku muukin ajattelee niin kuin minä, koska mä tietysti ajattelen niin, että saatana Mika, että mitä se sinä vastaa. Juuri näin se on, mutta eihän se, tämä on kilpa-ajo ja kaikki niin ajaa omallaan, että se on, mutta se, ehkä se on tällä lajin suola. Niin, se varmaan onkin, että se menee aina niin kuin, että tietää jo mitä tapahtuu. Niin. Vähän niin kuin Sulvalassa, kun ajaa nämä 10-12 kuskia ajaa keskenään, niin siinä melkein tietää, että kuka ajaa, kuka päästää. Niin, ja Örjäni voittaa. Niin, no usein vielä sillä kyllä. No ei siinä mitään, kun kaikki meni hyvin. Ajo meni putkeen. Näinpä. Kaikki hyvin. Niin, senko takia? Niin. No onko siinä joku ero? No, kyllä se ainakin Teivossa kyllä sai mukavasti siitä irti. Miksi viimeksi laukkas? No Antti sanoi kyllä ihan rehisti. Tähän meni karjasemaan kerran tuolla kurvissa. Niin. Eikö sille saa karjasta? No se on semmoinen jännä hevonen, että sit tuota. Kun se on oikein huipputikissä, niin ei sitä tarvii avata korviakkaan. Me voitin kirppuajon sillä kesällä, katon, niin korvat jää kiinni. Et sit se, kun se on oikein tikissään, niin sen pitää antaa tehdä sitä työtä vaan. Kyllä. Mutta sillä tota, niin jos sillä haluaa ajaa enemmän kuin 1000 eurosta, niin silloin on pakko ajaa näitä avoimia lähtöjä. Ei sillä ole mitään muuta. Niin.
Joensuussa 60 000. niin, se on toinen vaihtoehto. Joo, kyllä. Ja minä olen sillä toinen tai kolmas. joo. Kyllä, mutta kasvaahan se näiden, kyllähän se sitten ei, tässä näiden kanssa, niin pärjäähän se näillekin. Ei siinä, ja mä sanonkin Antille, että ihan rauhassa vaan, että ei tämä meillä yhteen tarvittiin kaavuttamaan homma. Joo, okei. Okay. Okei. Okay. Mielenkiintoista. Tässä voi tulla jonkinlainen kisa, kun kuitenkin Suivikalan rata 12. Joo, kyllä luulisin, että kolmas rata on käytössä. Niin on. Joo, se on tuskin jää käyttöön. Mulla on päivä pelastettu, Rooman kasvatti, voitti 76, niin tässä ei ole mitään. Niin, voittikin. Niin. Koska te siitä luovuitte, vuoden vanhana? Ei, 3 vuotta. Joo. No, mä ajoin 24 ajoin 2 vuotiaana sillä, mutta ei se oikein kellekään kelevä. Joo, ja se, sun mielestä se ei ollut tarpeeksi hyvä? Oli se, mutta kyllä me on niin myytävä kaikki jotain. Mitä saa. Ei ole kaikkia, mä yritin kerran ostaa. No se on Mika. Se on Mika. Joo. Mikko on eläkeläinen ja me koitetaan vähän niin kuin eläkkiä. Joo. Kyllä se tiedät, että jos hevosia hevosten päällä on, niin joku on vähän myytävä. Kyllä, se on kyllä ihan tossa. se on semmonen homma. On se niin kuin surkeeta, että silloinkin kato koitettiin, että että te ei yritettykään pikkuvarsana myyä. Ja ajettiin kato 2-vuotiaana oppariin ja 2-4 ajoin kato nuoret lähön. Ja että kyllä kai tää menee ja niin. Ei ollut hinta mikään kuin hirmu kauan. Joo. Sitten 3 vuotiaana. Okei. No, on se sillä mukava kuitenkin katsoa oma kasvatus. On, se on niin tosi mukava. Ei kato, siis se on tosi mukava homma. Sitä minäkin sanoin, että kyllä se mieltä lämmittää, että kottikärillä se ajoin kato. Puolen tuli, tai varmaan vartin vanhana kato talliin, se emä teki kaikki varsat ulos. Niin, joo. Kyllä. Niin mukavalta se tuntuu. Joo. Minuuttia matkaa. Minä kysyn hullumiehen kommentit. Hei Nuhkia, sä oot vakio kasvo meidän, meidän ohjelmassa. Kuulit sä? No, mitäs Nuhkia takarivistä tekee? No, toivottavasti Nuhki hyvin. Ei, hän tekee parhaat juoksut takarivistä. Niin, kyllä toivotaan nyt, että saa sieltä kaikki väylät auki. Ajetaanko sillä talvisin kilpaa yleensä? No, tää on ensimmäinen kerta, kun ajetaan hokeilla. Onko? On. Ja hevonen on 16? Niin. Ei, 16. Se 13, kun se on. Ja ekan kerran ajetaan hokeilla? Joo, se lyö sen verran kainaloihin, että katsoo nyt, että miltä se näyttää. Pistitkö sä kainalosyöt hyvin kiinni? Pistin. Jaa, kato nyt, ajattele nyt 13-vuotias. Mm. Oliko tarkoitus ajaa kesäkengästä, oliko talvi niin äkkiä, että ilmoittautui siellä tarkkaan? Ei, se on niin hyvässä kunnossa jotenkin, jaa, niin sitten kai se ajattelee, että kokeillaan nyt silloin ihan nysät edessä vähän pitemmät takana sitten. Mutta. Joo. Niin, mutta eihän edessä kauhean pitkä tarvitse. Ei tarvitse. Kohta se nähdään. Sitten tässä on mopsan vauhdin. Ei kookki. Sä jännität ihan. No, kyllä mä oon jännittää. Kyllä muakin jännittäisi. Jännittäisikö? Katsotaan, jännittääkö täällä? Ei yhtään. No kyllä jännittää, kun kattelin tuossa. No kyllä. Minkäs tässä enää mahtaa? No jännittää, voi. Joo, kuule, näillä vuosilla enää ihminen ei osaa jännittää. Joo, vai niin. Joo, kyllä. No. Vähän huono lähtöpaikka. On, ja hevonen oli rokotustauolla viikon ilma tarhassa vaan. Okei. Okay. Että olisi vaatinut yhden. Missä se menee, näette? Ei tässä mitään näe. Siinä se menee. Katoa. No niin, ja nyt ruvetaan jännittää. Ei se ole, se otukkone todennäköisesti. No. Se on vaarassa sitä ahdistaa. Eikö sä ollut tyytyväinen niin kolmanteen? Eikö mihin se ei, kun vielä tää raviurheilu. Tää on ihan. Mitä on? Ihan sanonko mitä? Suoraan sukasta. Ei. Mitä nyt tässä vaiheessa voi niin olla? Ai niin tän ikäiseen. Ei. Kyllä se vaan välillä voi olla. Ei nyt voi olla. Kesken lähdön ainakaan. No joo, toi kerta taas sitä eka kurvi kaiken. No, olisiko se kommentti pitänyt saada meidän nauhalle? Mikä se kommentti oli? Ei mikään. Ei. No. Onneksi tähän on totuttu. No ei. Kautas, missä se nyt on? Kuule, jossain tuolla viimeisellä.
Hyvässä paikassahan se on. On omassa paikassa viimeiseen siellä. No nyt tulee taas kurvi, niin eiköhän taas vähän könkätä tai jotain. No se on hyvä, että Pertti on positiivinen. Vaimo ei aina oikein ole, mutta tällaista elämä on. No ootko sä nyt positiivinen? Onneksi sulla on tuo Pertti tasottamassa. Joo. Niin mitä se tekisikään ilman minua, ei niin. Kumpi, hevonen vai Pertti? No Pertti. Kysypä vaikka sen tähän jälkeen, mitä se tekisi. En mä uskalla. Tänäänkin aamu lähti hirvijahtiin 6 aikaa ja 12 tuli äkkiä raveihin ja hohoja. Juhana, kun ei täältä näe mitään. Eikä täällä kuulekaan kyllä oikein. Että... Minä pokeri etupuolella, kun se on siellä ulkona vai missä? Ei, kun musta tuntuu, että se käänsi sisälle. Niinkö? Kyllä. Sä näet hirmu hyvin. Ei, kun mä tiedän Pertin. Hyvä juoksin teki. Oh, joo, ja hyvä, että tuli Etelä-Karjala voitto. No, joo, oli. No, ei se ole aivan sama, mihin se voitto meni, ei mutta ole, hevonen teki hyvän juoksin. Periaatteet Etelä-Karjalaan saataisiin hyviä hevosia. Vieläkö ne ymmärtäisi hyvää oritta käyttää? Jaha. Tuon Nopsavauhin isä. Onko se siellä sitten sijoitettuna? No, se on miulla sijoitettuna. Että. Jaha. No etkö se vielti? No, 116 minne. Laukatonta tarttia ensimmäinen varsa radalla 19.9. No niin. Eikö se ole aika hyvin? On. Ja amatööri valmi, toi jos olisi hevosmiehellä. Älä, se menisi kovaa muuten. Kyllä se menee kovaa nytkin. Ei. Niin, mutta se menisi ammattimiehelle, niin menisi kolme sekuntia. Ei yhtään. Niin hyvin menee nyt jo. Mä mietin tässä, että onko sä voittanut tänään ravilähtöä? Yhä. Mikäs se olikaan? Joku West Coast. Niin, se voitti, se lähti se Olli hevosella. Joo. Mistä sä tulit jostain sieltä? Neljäs sisällä. Mitäs sitten, pienellä murtautumisella? Ei. Eikö? Tuli liian äkkiä toi vastaus, että vähän aarnasta varmaan ei, oli. Ei ollut yli. Niin Olli oli vähän sanoikin mullekin, että ette et ole seurannut tätä hevosta, että se on ollut hyvä, että niin ei tullut yllätyksenä tämä voitto. Niin en mä tiennyt siitä hevosesta oikein mitään. No. Auton taakse kun mentiin, niin Mika sanoi, että kilttiä juoksua vaatii, niin sitten ajettiin sen. Neljäntien sisään. Niin, tuli kyllä hyvin, kun pääsi pois sieltä. Mitäs, millä se mulla olisi ajatellut? Kahdella Matiaksen hevosilla ja yhdellä omalla. Matiaksen hevosilla ei ole tänään oikein mennyt sillä lailla. Niin, ne oli 5. ja 6. Niin ja Odentillia. Niin ja sitten se Etlans. Etlans, joo. Vai niin, mitä jäljellä vielä? Stone Aliade. Pitkä paussi. Okay. Se oli? Niin. No, sanoit kolmas, kun minä en näe tuonne asti sitä. No ei sinne näe kyllä kukaan muukaan. Niin. Mahtaako Jorvakaan nähdä? Oliko se kolmas? Se arveli, että se olisi kolmas. Pääsikö se ajaan sitä koskaan? Ei se kuulemma päässyt. Joo. Että niin. No, se kaikkihan meni hyvin. Hevoselle jäi hyvä mieli. No jäi ja mullekin, koska niin, Jorkki sanoi, että hevonen oli tosi hyvä. Et kun me vähän jännättiin, kun oli 3 viikkoa taukoa ja rokotettu tässä välissä ja sitten meillä vaihtui kaurat ja me on kirjoillut sitä 2 viikkoa, kun tuntuu, että kaikki mahat vähän reagoi siihen ja muuta, niin mä ajattelin, että miten se jaksaa, mutta hyvin se jaksoi. Että... No sen takia hän ajoi sinne 3. sisään, niin, oli varmaan vähän itsekin epävarma. No kun se vähän sanoi, että se joutui väistää poksua ja ottaa kiinni, poksu kun laukkasi siihen alkuun, että en tiedä sitten, mutta että... Siinä mun kuulemma meni lähtökiihdytys vähän pienen. Sen verran kerkesi selostatus. Okei. Sä oot tyytyväinen kuitenkin. Olen tyytyväinen, että jos kerta hevonen oli hyvä, niin sitten voidaan taas yrittää uudestaan. Selvä. Mitä Suivikas teki? Joo, 3. jäätiin. Onhan se sieltä tullut ennenkin. On se tullut, mutta se... Niin tallissa on ollut hevosen kippeinen, se varmaan tässäkin ihan on saanut samaa tautista. Niin, ettei sinulla semmoista potkua? Ei just. Okei. Mä en muista kumpaa piti kehua, sua vai hevosta? Mä kysyt kumpaa. No ei varmaan minua ainakaan. Mun mielestä ei se niin ollut. Eikö? Ei. Kehuksä minua? Mun mielestä niin. Herranen aika sentään. Joo. Ja sitten ei ole mitään. Ei ole. Tiedät se minkä takia. No. Huomio on isänpäin. Tiesi, hän otti vähän niin kuin etukäteen sen niin. Sillä, että joo, kyllä, niin. Näinhän se on tietysti. Tuo muu, ettei minullakaan sitä voinut päätä huomioon. Kävikö sinä aamulla metalli jo? Kävin, mielelläksi. Ja valitin noin 6
liikkeelle aamulla ja katselee jälkiä. No, näikö sä jälkiä? Ei näkynyt. Sitten joutui kesken passin lähteä. Raveihin? Niin, on sekin kurjaa. Vähän harmi. Vielä olisi jäänyt sinne. Niin. No aamulla uudestaan. Ei huomenna. Mennään Mikkeliin taas. No päiväravit, niin päiväravit. Joo, niin no, pääsee pois. Eikö kerki aamulla käymään? Ei kerki. Vissi aamutalli pitää tehdä. Mennään tänään yksin aamutalli. Niin. Eikö sä, Jampe, eikö säkään ollenkaan tuota hirvimetällä? Ei. No, mikä siinä on? Pölekkää isoja. Ei. Meinaanko sä vintumetalla käy kuitenkin? No ei, se on mitään haastetaan puoli niin isoon kotona. Se on paljon mukavampi ja pieni. No ei, kauhia mötkyleitä. Kyllä ei vielä osuu. Viime pyhäkin minulla on 10 pinkkiä sonnimen 10 metriä, mutta 15 metriä on tukista. Oli kiikallinen, kun ei saanut ampua, kun on piikkirajoitus. 6-13 piikkistä ei saa ampua, niin se oikein pysähtyi. Pitääkö teidän ensin? Se vähän niin kuin nauraa, että siinähän kattelet. Onko se siis näin, että ei saa... 6-13 piikkistä saa. Joo, 6-13. Miksi ei saa? Se on sellainen... No kuka ne kerkiä siinä laskee? Siinä on pakkohan se on laskee. Ihan totta. Siis että kun se hirvi tulee ja sä näet sen ja se on sulla tähtäimessä, niin sun täytyy ensin nostaa piikit, nostaa sit sarvesta. Mutta tietysti se on mettässä hankalaa, jos se menee vähän kovempaa, niin ei siellä pysty. Mutta no käykö siinä koskaan niin, että vai tulikin ammuttua? Käy, on niitä muut seurat ampunut, mutta meillä on ollut aika paljon peltopassia, niin me pystytään passaamaan. Jaa. Joo. Se on vähän kovempaa hommaa toi mieltä. Ei se on aika rankka. Tämmönen maalikko, joka ei ymmärrä sitä mitään. Joo, niin se... joo kyllä, siinä kato pumppu hakkaa, kun se tulee jatkat tähän. Niin siellä voi joutua, se istuu päivän, ettei tuu yhtään. Joo, puolitoista tuntia istu samassa paikkaa hiljaa ja palelee ja pärkettästi ja vettä sataa, ne istu vaan siinä. Niin. Mutta että kyllä se on sen väärätti. Mutta silti se on niin mukavaa. On se. Koska sä käyt siellä riippametällä, kun sä aina sanois, kun mä lähden? Syksyllä. Syksyllä? Mm. Niin se loppuu lokakuun loppu. Eikö loppu? Mm. Se on niin pieni aika vaan. Okei. Okay. Niin. No eikö sä sorsametällä käy? Kyllä mä sitten. Aloituksessa. Aloituksessa? Mut se niinku riittää, se aloitus. Se riittää, sillä pääsee. Kyyhkymettössä alkaa ensimmäisenä, 10. päivä. Joo. Sorsa. Niin tässä opitaan lisää.